Hyvää huhtikuista aamupäivää kaikille ja tervetuloa tähän ennallistamissuunnitelman valmistelun webinaariin. Tämä on järjestyksessään itse asiassa jo 3. tilaisuus, joka me yhdessä maa- ja metsätalousministeriö ja ympäristöministeriö järjestetään. Työ on edennyt ja kerrotaan nyt siitä tässä tilaisuudessa, missä ollaan menossa. Jonkun verran on vielä aikaa siihen, kun tuo suunnitelma pitää toimittaa eteenpäin, saada valmiiksi ja toimittaa ensimmäinen versio eteenpäin EU:n suuntaan. Tänään tosiaan sitten käydään läpi sitä noissa esityksissä, missä ollaan menossa sitten lopuksi vähän myöskin vielä keskustellaan tästä aiheesta. Ja samalla tavalla kuin edellisissä tilaisuuksissa, niin teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä tuonne chattiin meillä on tuossa loppupuolella sitten semmoinen lyhyehkö slotti, jossa esittäjät lukuun ottamatta 2 ensimmäistä ovat keskustelemassa ja vastaamassa noihin kysymyksiin. Eli kaikkiin ei luvata vastata, mutta poimitaan sieltä sopivasti sellaisia, jotka todennäköisesti kiinnostaa vähän laajemmaltikin sitten. Tähän ensin alkuun, ennen kuin mennään noihin asiantuntijaesityksiin, niin tilaisuuden avaus. Meillä on ympäristö- ja ilmastoministeri Sari Multalan videotervehdys tähän alkuun ja heti sitten perään maa- ja metsätalousministeriön puolelta kansliapäällikkö Pekka Pesonen tulee pitämään avaussanat. Olkaa hyvä. Hyvät kuulijat, Suomen ennallistamissuunnitelmaa on nyt valmisteltu 1,5 vuotta ja syyskuun alussa luonnos tulee toimittaa komissioon. Tehtävä on ollut hyvin haastava, sillä suunnitelma on vaatinut valtavan paljon selvitystyötä. Olemme punninneet erilaisia toteuttamisvaihtoehtoja, joista pyrimme valitsemaan vaikuttavimmat toimenpiteet. Työmme punaisena lankana on yhteensovittaa toimien vaikutukset luonnon monimuotoisuudelle, taloudelle ja koko yhteiskunnalle. Valmistelutyössä on ollut mukana yli 200 eri alojen asiantuntijaa. Tänään kuulette, millainen Suomen ennallistamissuunnitelmasta on muovautumassa. Olkaa aktiivisia tänään, osallistukaa keskusteluun ja lähettäkää kysymyksiä puhujillemme. Tämä suunnitelma tehdään meille kaikille. EU:n ennallistamisasetuksen kunnianhimoinen tavoite on pysäyttää luontokato ja parantaa luonnontilaa laajasti eri ympäristöissä. Suomi on sitoutunut luontokadon pysäyttämiseen ja samalla haluamme, että asetus toteutetaan Suomen kannalta parhaalla mahdollisella tavalla. Suomi on pyrkinyt yksinkertaistamaan ennallistamisasetusta. Suomi on metsäinen, soinen ja pinta-alaltaan laaja maa, minkä vuoksi olemme ehdottaneet laajimpiin ja yleisimpiin luontotyyppeihin nykyistä matalampia tavoitetasoja. Muutokset voisivat tuoda meille merkittäviä kustannussäästöjä ja myöskin mahdollisuuksia kohdentaa tarvittavat toimet ja käytettävät rahat mahdollisimman vaikuttavasti. Tavoitteita voitaisiin laskea ilman, että asetuksen keskeinen tarkoitus, luontokadon pysäyttäminen, vaarantuisi. Asetuksen toimeenpano on ennen kaikkea pitkän ajan investointi tulevaisuuteen ja luonnollisesti kuitenkin samaan aikaan kustannukset tässä ja nyt huolettavat. Arvio Suomelle koituvista kustannuksista sisältää vielä erilaisia epävarmuuksia, mutta on näkemyksemme mukaan alhaisempi, mitä EU-komissio alun perin arvioi. Suomi pyrkii varmistamaan, että luonnon ennallistamista voidaan rahoittaa mahdollisimman monesta EU:n rahoitusvälineestä. On tärkeää korostaa, että kustannusarviot tarkentuvat vielä ennen kuin esitys lähtee lausuntokierrokselle. Lopulliset kokonaiskustannukset valtiolle riippuvat monesta tekijästä. Siitä, millaisia ohjauskeinoja valitaan, mitä kohteita ennallistetaan ja millä menetelmillä. Myös se vaikuttaa, kuinka hyvin onnistumme saamaan EU-rahoitusta ja miten saamme yksityiset toimijat mukaan luontotyöhön, esimerkiksi luonnonarvomarkkinoiden kautta. Taloudellinen tilanne on vaikea. Ja meidän tulee löytää kustannustehokkaita ratkaisuja, jotka palvelevat samalla muita yhteiskunnallisia tavoitteita. Esimerkiksi soita ennallistamalla voidaan parantaa vedenlaatua järvissä. Parhaillaan selvitämme, kuinka luonnon ennallistaminen voisi tukea maanpuolustusta itäisessä Suomessa. Olemme myös selvittäneet, kuinka luonnontilan parantaminen tuo terveyshyötyjä. Vaikka meillä olisi taloudelliset resurssit hoitaa asetuksen vaatimat tavoitteet vuodelle 2030, meillä on pulaa ennallistoimion tekijöistä.
Tarvitsemme siis lisää osaamista ennallistamistyöhön ja erilaisia koulutuskokonaisuuksia on käynnistetty osaamisen vahvistamiseksi. Luonnontilan parantamisessa on uusia liiketoimintamahdollisuuksia ja se voi tuoda alueelle uutta elinvoimaa. Ennen kaikkea meidän tulee saada yritykset ja muut yksityisen sektorin toimijat mukaan luontotyöhön. Edelläkävijäyritykset ovat jo tarttuneet toimeen. Luontotiekarttoja on laadittu ja konkreettisia ennallistamis- ja luonnonhoitotoimia tehdään jo. Lisäksi olemme jatkokehittämässä vuonna 2023 avattuja luonnonarvomarkkinoita. Niiden pohjalla on ajatus, että luonnon tuottamilla ekosysteemipalveluilla olisi taloudellinen arvo. Suomen mallilla on vahva tieteellinen pohja ja se onkin juuri arvioitu myös kansainvälisesti korkealaatuiseksi. Olemme yhdessä sidosryhmien kanssa kehittämässä luonnonarvomarkkinoiden kansallista tiekarttaa ja poistamme samalla muiden toimijoiden kanssa markkinoiden pullonkauloja. Suomi on sitoutunut pysäyttämään luontokadon. Monimuotoinen luonto on itsessään arvokas ja suomalaisille tärkeä. Viime vuonna toteutettu luonnontilan parantamisen kansalaispaneeli lausui, että luontokadon pysäyttäminen on asetettava päätöksenteossa yhdeksi tärkeimmistä kriteereistä, joka on aina huomioitava. Kansalaisten tuki luonnontilan parantamiselle on ratkaisevaa, sillä tarvitsemme työhön koko yhteiskunnan mukaan. Maanviljelijät, metsänomistajat, yritykset, kaupungit ja järjestöt, eli myös jokaisen meistä. Luontokato vaikuttaa suoraan välillisesti ihmisten terveyteen, turvallisuuteen ja yritysten toimintaedellytyksiin. Parantamalla luonnontilaa turvaamme tulevien sukupolvien hyvinvointia sekä vahvistamme Suomen omavaraisuutta ja kriisinkestävyyttä. Työmme on nyt loppusuoralla. Haluan kiittää teitä kaikkia tämän Suomen ensimmäisen ennallistamissuunnitelman luonnoksen valmistelussa mukana olleita. Työnne on ollut arvokasta. Kiitos. Arvoisa webinaariyleisö, hyvät luonnontilan parantamisesta kiinnostuneet kuulijat. Lämpimästi tervetuloa myös omasta puolestani tähän webinaariin, jossa käymme läpi ennallistamissuunnitelman tilannetta ja jatkonäkymiä. On hienoa nähdä, että tämä ajankohtainen aihe kiinnostaa suurta kuulijakuntaa. Kuten ministeri Multala kertoi, kansallisen ennallistamissuunnitelman valmistelussa on takana jo pitkä työrupeama, jossa on ollut mukana laajasti hallinnon asiantuntijoita eri sektoreilta. Lisäksi olemme järjestäneet useita erilaisia osallistumistilaisuuksia. Valmistelussa onkin ollut ensiarvoisen tärkeää kuulla suoraan myös sidosryhmien ja kansalaisten näkökulmia. Meillä on nyt käynnissä loppurutistus, joka tähtää siihen, että Suomi voi toimittaa komissiolle alustavan valtioneuvoston hyväksymän kansallisen ennallistamissuunnitelman syyskuun aikana. Luonnon tilan parantamisessa on Suomessa kansallisesti tehty jo kauan työtä. Viime vuosien aikana luonnontilaa koskeva keskustelu on kuitenkin noussut aivan uudelle tasolle. Luonnontilan heikentyminen ja ilmastonmuutos ovat ilmiöitä, jotka vaikuttavat koko yhteiskuntaan, meihin jokaiseen. EU:n ennallistamisasetuksen taustalla on yleinen tavoite lisätä toimia luontokadon pysäyttämiseksi, uhanalaisten elinympäristöjen tilan parantamiseksi ja lajien suojelun tehostamiseksi. Suunnitelma kattaa suuren määrän elinympäristöjä ja lajeja. Toimeenpano tulee edellyttämään luonnon tilaa parantavia toimia esimerkiksi soilla, metsissä, maatalousympäristöissä, tuntureilla, rannoilla, merellä ja sisävesissä sekä kaupunkiympäristöissä. Suunnitelman laatimisessa on tarvittu runsaasti asiantuntijatyötä 5 teemaryhmässä. Asetuksessa ennallistamistyön aikaperspektiivi ulottuu vuoteen 2050, vuosien 2030 ja 2040 toimiessa välietappeina. Ennallistamisasetuksen tavoitteet ovat kaikille EU-maille yhteisiä. Me saamme kuitenkin räätälöidä Suomelle sopivan kansallisen ennallistamissuunnitelman. Suomen suunnitelmassa pyritään löytämään etenemispolut, joilla ennallistamista toteutetaan asetuksen vaatimusten mukaisesti, mutta samalla kansalliset erityispiirteet huomioiden ja käytettävissä olevat joustot hyödyntäen. Ehkä ei yllättäen, valtiontalouden tilanne tulee olemaan lähivuosina vaikea, joten käytettävissä olevat voimavarat on pystyttävä hyödyntämään mahdollisimman tehokkaasti ja vaikuttavasti.
Rahoitustarpeet tulevat vielä täsmentymään valmistelun loppumetreillä sekä sen jälkeenkin toimeenpanonkin aikana tulevina vuosina ja vuosikymmeninä. Sen tiedämme kyllä jo nyt, että kustannukset tulevat olemaan todella suuret, useita satoja miljoonia euroja vuositasolla. Onkin ensiarvoisen tärkeää, että löydämme monihyötyisiä ratkaisuja, joilla voidaan vastata samanaikaisesti useampaan tarpeeseen. Suomen osalta vaikeusastetta nostaa vielä se, että suo- ja metsäelinympäristöjen kokonaispinta on erittäin suuri. Esimerkiksi tiettyjen suoluontotyyppien osalta ennallistamisen tavoitepinta-alat ovat niin isoja, että niihin pääseminen edes pidemmällä 2050 aikajänteellä näyttää tällä hetkellä mahdottomalta. Toisaalta on ilahduttavaa, että joissain elinympäristöissä tilanne näyttää oikein hyvältä. Esimerkiksi virtavesien kunnostukseen tehdyt panostukset nousuohjelmassa auttavat meitä saavuttamaan tai jopa ylittämään ennallistamisasetuksen tavoitteita annetun aikataulun puitteissa. Haluaisin tässä yhteydessä myös ottaa esille erityisen ambition, jossa ainakin maa- ja metsätalousministeriön näkökulmasta haimme laajamittaista yhteistyötä erityisesti perinnebiotooppien osalta. Olemme Kolmenämmän osalta valmiita panostamaan niin paljon kuin mahdollista CAPin puitteissa perinnebiotooppien käytännössä laiduntavien eläinten hyödyntämiseen palauttamalla alueita siihen luonnontilaan, joka on arvioitu hyväksi esimerkiksi rannoilla tai jossakin erityisissä kohteissa. Tähän tarvitsemme sekä ympäristöhallinnon että erityisesti kansalaisjärjestöjen, ja haluaisin tässä heittää pallon erityisesti luontojärjestöille sen puolesta, että tiedottaisimme asiasta kansalaisille ja varsinkin kun se liittyy esimerkiksi laidun alueelta tuotettavaan naudanlihaan tai lampaanlihaan ja parantamalla sen imagoa kuluttajan näkökulmasta ja aikaansaamalla taloudellisesti kannattavaa toimintaa tässä tapauksessa yhdessä ennallistamistavoitteiden osalta perinnebiotyypeissä. Ennallistamisen ohjausryhmä on asettanut työlle reunaehdot, joilla suunnitelmasta pitäisi saada asetuksen vaatimukset täyttävä sekä taloudellisesti ja poliittisesti toteuttamiskelpoinen. Meidän on tärkeää löytää tasapaino niin, että tavoitteet ovat riittävän kunnianhimoisia, mutta samalla realistisesti saavutettavissa. Uskon, että ennallistamista on mahdollista toteuttaa niin, että samalla kun käännetään luonnon monimuotoisuuden kehitys suotuisaan suuntaan, myös kestävän biotalouden ja kotimaisen kannattavan ruoantuotannon edellytykset voidaan turvata. Tämä on erityisen tärkeää yhteiskunnan kokonaisturvallisuuden ja huoltovarmuudenkin osalta. Toteutuakseen voi jokainen omalla toiminnallaan vaikuttaa jo pienilläkin teoilla, ja niillä on merkitystä. Meillä on onneksi jo nyt vahvoja toimijoita ja erittäin paljon osaamista. Seuraavissa puheenvuoroissa saamme kuulla yksityiskohtaisempaa tietoa teemaryhmien työn ja koko valmistelun etenemisestä. Toivotan teille kaikille antoisaa webinaaria ja menestystä päivän keskusteluihin. Kiitoksia ministeri Multalalle ja kansliapäällikkö Pesoselle kannustavista avaussanoista. Ja sitten mennään tosiaan näihin esityksiin, jossa kerrotaan, missä nyt tässä ollaan etenemässä. Ja ensimmäisessä esityksessä, jota tulee pitämään ympäristöneuvos Päivi Kummerus-Rautiainen ympäristöministeriössä, siinä vastataan näihin kysymyksiin, jotka varmaan kaikkia eniten kiinnostaa. Se, että missä valmistelussa mennään ja sitten ennen kaikkea se, että miten näiden luontotyyppien tilaa parannetaan, eli siitä isosta artikla 4, jossa on isoja tavoitteita. Päivillä on vähän pidempi esitys sen takia, että ensin vähän tätä johdantoa yleisesti ja sitten sen jälkeen tarkemmin tämä luontotyyppiasia. Ole hyvä, Päivi. Joo, kiitoksia ja oikein hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolestani. Mikko jo kertoi, mistä puhun, niin menen suoraan asiaan, eli päästään tähän aikatauluun ja siihen, missä tällä hetkellä mennään. Niin kuin kuultiin avauspuheenvuoroissa, niin työtä on tehty jo aika pitkään. Asetus on myös osoittautunut aika monitahoiseksi. On tarvittu paljon pohjatyötä, selvittelytyötä ja muuta. Ja nyt ollaan niin sanotussa loppukirivaiheessa. Eli tarkoituksena olisi,
että päästään lausunnolle toukokuun lopussa. Ja aikataulu sen jälkeen olisi se, että valtioneuvosto tulee tekemään päätöksen tästä ennallistamissuunnitelman luonnoksesta. Ja asetuksen mukainen takaraja on 1. syyskuuta, eli silloin tämä ennallistamissuunnitelman luonnos pitäisi toimittaa komissiolle. Prosessi on kirjoitettu niin, että komissiolla on sitten puoli vuotta aikaa antaa siitä palautetta, jonka jälkeen jäsenmaat viimeistelevät oman suunnitelmansa ja sitten se lopullinen tai valmis ensimmäinen suunnitelma toimitetaan komissiolle sitten syyskuun 27 alussa. Ja tämähän tulee olemaan pitkä työ. Kokonaistavoitteet on sinne 2050 vuoteen saakka, niin täytyy ottaa huomioon, että jokainen hallitus ja eduskunta päättää sitten aina aikanaan siitä toimeenpanosta ja sen resursseista. Nyt tehdään semmoista niin kuin pitkäjänteistä kokonaissuunnitelmaa, jota sitten myös päivitetään tämän työn kuluessa. Eli tässä kohtaa ei vielä laiteta kaikkia valmiiksi, kuinka tehdään vuoteen 2050 mennessä, vaan näitä osasuunnitelmia. Ja nyt ensin on tietysti tärkeää hahmottaa kokonaisuuden lisäksi myös sitä, että mitä tehdään 2030 mennessä. Toimeenpanosta tai siitä, mitä siitä toimeenpanosta suunnitelmassa kerrotaan, niin voi todeta tietysti sen, että kun tämä on koko maata kattava kokonaissuunnitelma, niin tässä suunnitelmassa ei ole kohdekohtaisia tietoja, eli ei ole niin tarkkaa suunnitelmaa vielä, että missä ennallistetaan ja millä tavalla, vaan ne tulee sitten aina sitä mukaan, kun työtä tehdään ja eri toimien kautta. Ja näin alkuvaiheessa on tietysti toimeenpanossa hyvä jatkaa niitä meillä meneillään olevia hyviä käytäntöjä. Pääpaino on valtionmailla ja yleisemminkin suojelualueilla ja toki sitten myös suojelualueiden ulkopuolella yksityismailla, niin kuin tälläkin hetkellä esimerkiksi Helmi-ohjelman kautta tehdään, niin tätä työtä voidaan jatkaa. Yksityisille maanomistajille toimeenpano on vapaaehtoista ja suojelusta on mahdollista saada korvauksia esimerkiksi Metso-ohjelman kautta. Ja lisäksi on erilaisia tukia ja avustuksia sitten, mitä näihin ennallistamiseen ja luonnonhoidon töihin voi saada. Komission tasolla ei ole niinkään kiinnostuneita siitä, että kuka sen työ on tehnyt, vaan sen, että miten meidän luontotyyppien tila paranee. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Suomen tuloksiin voi laskea mukaan myös esimerkiksi yritysten ja säätiöiden töitä. Ja jos saadaan vaan niin kuin tilastoitua ja kerättyä luotettavasti niitä, ja tämä on tässä työn alla myös tämänkin miettiminen. Ja tämmöisen perinteisen konkreettisen ennallistamisen ja luonnonhoitotöiden lisäksi niin ennallistamissuunnitelmassa voi olla myös muita keinoja ja esimerkiksi erilaista informaatio-ohjausta ja sitten lainsäädäntömuutoksia. Tähän kalvoon on koonnut sitä, että mitä kaikkea tämä asetus oikeastaan vaatii luontotyyppien ja lajien elinympäristöjen osalta. Meillä on kokonaistavoite luontotyyppien tilan parantamiseksi, eli tämän ennallistamisen ja luonnonhoidon osalta, ja niin, että 90% kustakin luontotyypistä olisi hyvässä tilassa. Lisäksi, jos sitä luontotyyppiä ei ole riittävästi tällä hetkellä siihen, että se säilyisi, niin tarvitaan myös palauttamista. Tämä ei ole kaikkien luontotyyppien osalta, mutta esimerkiksi perinnebiotoopeissa tämmöinen tilanne on monissa. Asetus edellyttää myös tietopuutteiden paikkaamista, eli kerron niistä vielä tuossa vähän tarkemmin myöhemmin. Ja lisäksi sitten näiden elinympäristöjen luontotyyppien kunnostuksen lisäksi tulee myös arvioida, että tarvitaanko lajien osalta vielä sitten lisäisiä toimia, jotta lajien elinympäristöjen kehityssuunta on kasvava ja laatu paraneva. Ennallistamisasetuksessa on myös omat artiklansa luontotyyppien heikentymisen estämiseksi, palaan siihenkin vielä, ja sitten tosiaan suunnitelmaan kasataan ne kaikki toimenpiteet, että miten näihin tavoitteisiin sitten päästäisiin. Ja toki tämä seuranta on oleellinen, että pystytään kertomaan, mitä on tehty ja miten asia etenee. Tästä kaaviosta oikeastaan tärkeintä on ehkä ymmärtää se, että vaikka meillä on kymmeniä luontotyyppejä, niin ne on pinta-alaltaan hyvin erilaajuisia. Tämä asetuksen tavoitteet perustuu
pinta-aloihin ja niiden laskemiseen, ja sen vuoksi täytyy niin kuin tarkastella sitä kautta. Jos katsotaan näitä luontotyyppejä, jotka eivät ole hyvässä tilassa, niin siellä korostuu tosiaan eri suoluontotyypit, muun muassa aapasuot, puustoiset suot ja keidassuot, ja sitten tulee sisävesiluontotyyppejä ja metsäisiä luontotyyppejä. Ja sen lisäksi, että me keskitytään näihin laaja-alaisiin luontotyyppeihin, niin on myös tärkeää, että me kunnostetaan ja hoidetaan pienialaisempia, mutta luonnon monimuotoisuuden kannalta erittäin arvokkaita luontotyyppejä. Eli aivan niin kuin puhtaasti matemaattisena harjoituksena, että keskityttäisiin vaikka vain aapasoihin, niin se ei ole luonnon monimuotoisuuden kannalta sitten se paras tapa, ja sen takia tässä pinta-alan lisäksi tarvitsee miettiä myös muita asioita. Tässä on sitten koottuna vielä vähän selvemmin tuosta äskeisestä luontotyyppiryhmittäin, että miten nämä pinta-alat jakautuu. Tuossa on ensimmäisenä näkyy nuo isot suoluontotyypit tuossa kosteikkoryhmässä. Sen jälkeen perinnebiotoopit, jotka on monimuotoisuudeltaan arvokkaita, niin niiden kokonaispinta-ala on kuitenkin niin vähäinen, että tuo tolppa ei tuossa ole noussut. Mutta sitten seuraavissa on tosiaan näitä sisävesiä ja metsät. Ja sitten tuo ryhmä 5 niin tarkoittaa erilaisia tunturiluontotyyppejä. Ja tämä kokonaistavoite on tosiaan toi 90% ei hyvässä tilassa olevien luontotyyppien pinta-alasta parantaa, mutta sitten nyt erityisen keskeistä on se, että mitä tehdään vuoteen 2030 mennessä, ja siinä se asetuksen tavoite on, että 30% pitäisi saada hyvään tilaan. Käyn seuraavaksi läpi hieman näitä luontotyyppiryhmittäin ja aloitan metsistä. Metsien osalta tämä ennallistamissuunnitelman toimenpiteet on sekä suojelua että sitten luonnonhoitotoimia, joita tarvitsee tehdä sekä suojelualueilla että talousmetsässä. Meillähän on metsissä monia isoja laaja-alaisia luontotyyppejä, kuten boreaaliset luonnonmetsät, lehdot ja harjumetsät. Näissä on kaikissa vähän oman tyyppiset tilanteet ja mitä tässä on valmisteltu. Boreaalisten luonnonmetsien osalta on tätä palautettavaa pinta-alaa, ja tämä suojelukohteiden turvaamisessa on ensisijaista, ja ennallistamistarpeita voidaan katsoa olevan vain vähän. Ja lehdot sitten taas suojelun lisäksi niin on usein sellaisia, että voidaan hakea niitä ennallistamis- ja luonnonhoitotoimia nimenomaan talousmetsiin. Tämähän on työ, jota on tehty Suomessa jo tähänkin mennessä, mutta nyt tässä ennallistamissuunnitelman yhteydessä sitä on vielä sitten erityisesti mietitty vielä lisää, ja se työ myös jatkuu. Harjumetsien osalta keskeistä on nämä lajirikkaat valorinteet, ja sen vuoksi, kun Suomen harjumetsien määritelmään kuuluu myös laaja-alaisemmin harjumuodostumia, niin olemme myös keskustelleet ja komission kanssa aloittaneet keskustelua, että miten tämä harjumetsien määritelmä tulisi Suomessa olla ja niin, että se olisi yhteneväinen muiden jäsenmaiden kanssa. Se keskustelu on käynnissä, mutta joka tapauksessa näitä ennallistamisluonnonhoitotöitä on syytä tehdä näillä kaikista lajirikkaimmilla kohteilla. Ja lisäksi tosiaan metsissä on myös muita luontotyyppejä. Siinä luontotyyppiryhmässä vähän pienialaisempia, mutta tosiaan luonnon monimuotoisuuden kannalta arvokkaita, ja niiden hoito on myös tärkeää. No, suoluontotyypeistä jo vähän kuultiinkin, ja tosiaan se on tämä laajapinta-alaisin luontotyyppiryhmä. Tässä valmistelussa ollaan todettu, että näiden asetuksen mukaisten ennallistamistavoitteiden saavuttaminen on todella vaikeaa sekä 2030 että 2050 mennessä. Tämä siitäkin huolimatta, että meillä on soiden ennallistamisesta erittäin hyvää kokemusta ja osaamista. Sitä on tehty jo pitkään, mutta johtuen tuosta pinta-alasta 2,3 miljoonaa hehtaaria, joka ei ole hyvässä tilassa, niin tämä urakka tuntuu aika lailla mahdottomalta. Sen lisäksi, että tehdään näitä konkreettisia ennallistamistöitä, niin katsotaan, että olisi syytä selvittää myös
erityisesti ojituksiin liittyviä sääntelytoimenpiteitä, jolla olisi sitten kerralla laaja-alaisempia vaikutuksia. Ja näissä soissa niin myös valtionmaiden suot on avainasemassa tavoitteisiin pääsemiseksi. Mutta vaikka nykyistä tätä soiden ennallistamisen määrää on syytä nostaa, niin katsotaan, että silti tämä 4 laaja-alaisimman luontotyypin osalta ei tässä kohtaa ainakaan tavoitelta sitten asetuksen mukaista ennallistamispinta-alaa. Ja tuossa jo kerroinkin siitä, mutta vielä toteamuksena, että resurssit ei riitä näin isoihin pinta-aloihin ja ehkä keskeisempää vielä se, että se alkaa myös se luonnon monimuotoisuuden kannalta se hyöty laskemaan, eli tavallaan luonnon kannalta on mielekkäämpää, että me tehdään töitä monilla eri luontotyypeillä, huolehditaan laajemmin siitä luonnon monimuotoisuudesta silläkin niin kuin uhalla, että sitten soiden osalta ihan kaikkea saada ennallistettua. Ja tässä työn edetessä ollaan arvioitu, että tavoiteltaisiin noin 700 000 hehtaaria ennallistettavaa, ja se on noin 30% siitä kokonaistavoitteesta, ja tämä olisi 2050 mennessä. Mutta sinne on vielä sen verran pitkä aika, että tulevissa ennallistamissuunnitelman päivityksissä tätä tavoitetta voi toki sitten tarkentaa, eli seuraavan kerran 32 ja sitten vielä vuonna 42, kun nähdään, että onko meillä löytynyt esimerkiksi uusia keinoja tai muita jonka vuoksi tavoitetta voitaisiin nostaa, mutta tämä on tällä hetkellä suunnitelma, miten lähdettäisiin liikkeelle. Ja sitten tällaisten muiden pienialaisempien suoluontotyyppien osalta niin noudatettaisiin tätä asetuksen tavoitetta. No sitten rannikko- ja sisävesiluontotyypit on keskeisiä tämän 2030 tavoitteen saavuttamisessakin. Ja näähän on myös sellaisia luontotyyppejä, että kun esimerkiksi soiden ennallistamista tehdään, niin voidaan parantaa samalla myös näiden vesiluontotyyppien tilaa. Meillä on olemassa vesienhoidon ja merenhoidon suunnitelmat, joissa on hyvät kattavat toimet, mutta toimeenpanoa pitäisi lisätä, jotta sitten myös tämän ennallistamisasetuksen tavoitteisiin päästäisiin. Meillä on isoimmat haasteet, on valuma-alueelta peräisin olevia paineita ja niihin pystytään tässä ennallistamissuunnitelman keinoinkin sitten puuttumaan. Ja on arvioitu, että jos tässä kohtaa suunnitellaan riittäviä toimenpiteitä ja niitä toimeenpannaan tehostetusti 2030 mennessä, niin voitaisiin arvioida, että näiden piirissä olevien vesiluontotyyppien pinta-alasta niin saataisiin valtaosa paranemaan sitten kohti hyvää tilaa. Toki muutokset on hitaita, mutta suunta olisi sitten varmistettu oikeaksi. Luontotyyppiryhmistä nostan vielä perinneympäristöt ja tunturit. Perinneympäristöt tuli jo mainittuna erityisen tärkeinä luonnon monimuotoisuuden kannalta ja kuten tiedetään, niiden eteen on tehty jo paljon töitä. Siinä on myös aika paljon haasteita ja nyt tässä ennallistamissuunnitelman laadinnan yhteydessä niin pyritään myös ratkaisemaan näitä kunnostuksen jatkuvan hoidon organisointia ja toisaalta sitten miettimään näitä eri rahoituslähteitä ja varmistaa, että niitä käytetään sitten tarkoituksenmukaisesti mahdollisimman hyvin ja saataisiin hoidossa olevien perinnebiotooppien pinta-alaa kasvatettua. Tunturien osalta sitten ilmastonmuutos on erittäin keskeinen uhka ja näillä ennallistamissuunnitelman toimilla siihen toki ei pystytä vaikuttamaan kovin paljon ja sen vuoksi tämä luontotyyppiryhmä on erityisen haastava, mutta sitten poronlaidunnuksen, matkailun ja virkistyskäytön yhteensovittaminen voi olla sellainen asia, missä sitten olisi mahdollista löytää jotakin ratkaisuja, miltä osaltaan pystyttäisiin vaikuttamaan sitten näiden tunturiluontotyyppien tilaan. Virtavesien osalta ennallistamisasetuksessa on kokonaistavoite, yhteinen 25 000 kilometrin tavoite jäsenmaille ja kuten kansliapäällikkö mainitsi omassa puheessaan, niin Suomessa on tehty tähän liittyen jo hyvin töitä
Ja tässä on nyt sitten esitetty sitä tavoitetta, mitä Suomi tästä koko EUn yhteisestä tavoitteesta olisi valmis sitten tekemään. Tähän lasketaan 2020 alkaen tehdyt esteiden poistot ja tosiaan 69 estettä on poistettu tähän mennessä. Suunnitelmia on 55 esteelle ja näiden purkaminen ja poistaminen tarkoittaisi, että meillä olisi sitten tuommoinen 2200 kilometriä vapaasti virtaavia jokikilometrejä ja tämä on erityisen positiivinen ja hieno juttu. No sitten tässä on siitä heikentämättömyysvelvoitteesta, jossa alussa mainitsin, eli se on tämmöinen ennallistamisasetuksen niin kuin erillinen asia tämän kunnostuksen ja muun tavoitteiden lisäksi. Ja se tarkoittaa sitä, että jäsenmaan tulee ottaa käyttöön sellaisia toimenpiteitä, joilla varmistetaan, että ne kunnostetut alueet pysyy hyvässä kunnossa, ettei ne enää heikkene. Ja toisaalta niin, että sellaiset luontotyypit ja kohteet, jotka on jo hyvässä tilassa, niin sitten, ettei ne pääse heikkenemään. Ja kansalliset toimet tähän liittyen niin on todennäköisesti lainsäädännöllisiä ja sitten voi olla myös muita toimenpiteitä. Ja nämä toimenpiteet pitää kuvata ennallistamissuunnitelmassa. Suomi on myös ilmoittanut komissiolle käyttävänsä tämmöistä joustavaa soveltamista ja se tarkoittaa sitä, että kuitenkin tämmöinen luontotyyppien merkittävä heikentyminen voitaisiin sallia silloin, jos se aiheutuva haitta voidaan korvata muualla Suomessa tehtävillä parannuksilla. Ja tämä etenee tässä toisaalta tämän ennallistamissuunnitelman laadinnan yhteydessä, mutta kuitenkin niin, että tästä on tarkoitus valmistella oma lakiesityksensä, joka olisi tarkoitus saada lausunnolle kesän jälkeen elokuussa ja sitten eduskuntaan vielä marraskuussa tänä vuonna. Ja tosiaan etenee niin kuin tässä osittain yhdessä ja osittain sitten omaa latua. Tosiaan tietopuutteiden paikkaamiseksi on omat tavoitteensa ja myös seurannan kehittämiseksi. Ja vaikka meillä on Suomessa paljon hyvää luontotietoa, niin meillä on yhä tietopuutteita sekä suojelualueilla että niiden ulkopuolella. Ja erityisesti Natura 2000-verkoston ulkopuolisilla alueilla niin luontotyyppien, lajien, elinympäristöjen esiintymien sijainti ja pinta-ala ja myös niiden tila tunnetaan puutteellisesti. Ja tämän vuoksi me ollaan tehty suunnitelmia tässä yhteydessä, että kuinka nämä velvoitteet voitaisiin täyttää. Vielä niistä ei ole päätöksiä, mutta on nostanut tähän muutamia esimerkkejä suunnitelluista toimista. Esimerkiksi, että kehitetään ja otetaan käyttöön otospohjaisia inventointi- ja seurantamenetelmiä toteuttamalla valtakunnallinen maastoinventointi maaluontotyypeille. Lisäksi kehitettäisiin myös valtakunnan metsien inventoinnin menetelmiä. Lisäksi olisi tarpeen valmistella ja perustaa kansallinen ennallistoimenpiteiden seurantaverkosto. Lisäksi kehittää erilaisia menetelmiä seurannan ja luontotyyppitiedon parantamiseksi ja esimerkkinä tässä kaukokartoitusmenetelmien kehittäminen luontotyyppien seurannassa. Sitten nostaisin vielä esiin maanpuolustuksellisen ennallistamisen. Tässä on työn rinnalla ollut oma työryhmänsä, joka on pohtinut Suomen maaston luonnollisten etenemisesteiden hyödyntämistä ja kunnostamista maanpuolustusta ja rajaturvallisuutta palveleviksi elementeiksi. Ja siellä on todettu, että soiden ennallistamisesta esimerkiksi saataisiin merkittävää maanpuolustuksellista hyötyä ja se mittakaava voisi olla merkittävä ja tällä hetkellä arvioidaan sitä laajuutta ja rahoitustarvetta. Sitten yhtä kaikki todetaan, että puolustusvoimien harjoitustoiminnan hyödyt tietyille luontotyypeille on tosi tärkeitä ja sitä yhteistyötä halutaan jatkaa osana kansallista ennallistamissuunnitelmaa. Ja lisäksi ennallistamisasetuksessa tunnistetaan tämä maanpuolustuksen erityinen rooli, eli ennallistamisasetuksen toimeenpano niin ei rajoita puolustusvoimien toimintaa millään tavalla. Tähän loppuun on sitten vielä koonnut näitä tähän mennessä tehtyjä vaikutusten arviointeja
Ja tarkemmin näistä vaikutusten arvioinnista sitten kuulette tuossa lopun keskustelussa, mutta nämä on tässä, jotta löytyy myös linkit näihin jo julkaistuihin selvityksiin. Mutta tämä oli mun osalta kaikki tässä kohtaa. Kiitos ja sieltä sitten seuraavaksi kuulette niistä muista ryhmistäni. Kiitos Päivi. Nyt erinomainen esitys ja tässä tuli varmasti nyt sitten vastauksia kysymyksiin ja myöskin hyvä kuvaus nyt siitä, miten ison kokonaisuuden edessä ollaan ja myöskin Päivi kosketti tässä esityksessään artikla 9, joka koskee noita jokiesteitä, jossa meillä on hyviä tuloksia kerrottavaksi. Mutta ei tässä vielä kaikki. Meillä on paljon muutakin vielä ennallistamisasetuksessa, muita artikloita. Ja seuraavaksi mennään näihin meriasioihin. Meriluonnon tilan parantamisesta meillä on täällä kertomassa ympäristöneuvos Saara Bäck ympäristöministeriöstä. Ole hyvä, Saara. Kiitos Mikko. Ennallistamissuunnitelma ja meri on se artikla 5. Me olemme jakaneet nyt nämä artiklakohtaisesti. Tätä on tehnyt asiantuntija meriteemaryhmä ja esityksen on valmistunut kanssani Heikki Lehtinen MMM:stä. Se, että mitä tästä meriympäristön ennallistamisesta haluaisin sanoa, on hyötyä hyvinvoinnille ja kestävälle taloudelle. Mutta kuten Päivi jo tuossa ennemmin sanoi, että paineena vesiluonnolle on ravinnekuormitus sekä muut ihmisen aiheuttamat paineet. Eli tästähän seuraa selkeästi se, että me tarvitsemme toimia sekä valuma-alueella että merialueella. Vaikka me niitä toimia teemmekin, niin se palautuminen vesissä on pitkäjänteistä ja erityisesti Itämeressä. Ja ne voi näkyä nämä hyvät tulokset sitten pitkällä viiveellä, mutta se ennallistaminen ja vesien merenhoitotyö kannattaa aloittaa tietysti heti. Mennään sitten näihin meriluontotyyppeihin, pannaan pää vedenpinnan alle meressä ja mitä tämä asetus koskee. Meriheinäniityt ja tulkkaan sitä siihen suuntaan, että ne on kaikki nämä meidän vesikasvipohjat, mitä Itämeressä esiintyy. Makrolevämetsät, kuten esimerkiksi rakkohauru ja ne makrolevät, joita kasvaa kalliopinnoilla. Simpukkapohjista teille on kuva siinä esimerkkinä. Sieni- ja korallipohjat, niitä nyt ei Itämerellä ole kuin sienipohja, ne on hyvin vähämerkityksellisiä. Mutta viimeisenä on sitten 1000 metriä matalammat pehmeät pohjat. Näitä me on käsitelty työryhmän kanssa. Se, että me emme aloittaneet tyhjästä, vaan meillä on 20 vuotta vanhaa kartoitustietoa. Sitä on tehty 20 vuotta jo, ja tässä on teille kuvat siitä, minkälaista kasvillisuuskartoitusta on tehty sekä videoilla että monen tyyppisillä menetelmillä. Ja tätä tietoa on käytetty myöskin tässä ennallistamissuunnitelman meriteeman eteenpäin viemisessä. Se, että eihän meillä ole ollut mahdollisuutta videoida, sukeltaa, havainnoida luonnossa kaikkia näitä luontotyyppejä ja lajeja, mitä tähän kuuluu, vaan meillä on ihan äärimmäisen hyvä tieteellinen pohja tuon äskeisen datan perusteella, että myöskin niiden laji- ja habitaattimallinnuksien avulla, mitä on tehty tutkimuslaitoksissa. Ja tässä esimerkkinä teillä on makrolevämetsät. Vasemmalla puolella näkyy vihreällä rannikolla ja saaristossa oleva makrolevämetsä ja oikealla puolella on kartta, kun mallinnuksessa on käytetty sitä tietoa, että jos Itämeri olisi hyvässä kunnossa, me saisimme nämä oranssilla värillä merkityt alueet sitten lisäisenä. Eli se on se suotuisa viiteala, mitä esitys pyytää. Noniin. Sitten tässä on nämä meriluontotyyppien palauttaminen. Tässä on mallinnettu sekä käyttäen tietoa että muuta nämä turkoosit värit näille meriheinäpohjille, makrolevämetsille ja simpukkapohjille, jolloin me näillä mallinnustiedoilla saataisiin meren hyvässä tilassa olevat lisäiset oranssit pinta-alat. Tästä näkyy, että se oranssi pinta-ala kasvaa, kun me pystymme tekemään sisävesillä ja merillä tätä rehevöitymisen ehkäisyä, eli ravinnekuormituksen vähentämistä. Olen monta kertaa tässä jo lyhyessä esitelmässäni sanonut, että ennallistamisen tavoite merellä saavutetaan, kun vesien ja meren hyvä tila saavutetaan.
Kustannuksista sen verran, että me olemme pohtineet tässä suunnitelmassa vuoden 2021 valtioneuvoston päätöstä vesienhoidon ja merenhoidon kustannuksista. Tällä hetkellä vesienhoidon vuosittaiset kokonaiskustannukset ovat 1,7 miljardia euroa vuodessa, eli vuoden 2021 päätöksen mukaisesti, joista kuitenkin 1,1 miljardia euroa vuodessa tulee, kun toimeenpannaan toimenpiteitä EU:n tai kansallisen lainsäädännön perusteella. No, nyt on nämä täydentävät toimenpiteiden osuus on 0,6 miljardia euroa vuodessa, joista puolet on sitten maatalouden osuutta. Ja se, että vesi- ja merenhoidon hyödyt ylittävät täydentävien toimenpiteiden kustannukset. Ja vesien ja hyvän tilan saavuttaminen ja sitä kautta ennallistaminen kannattaa kyllä yhteiskunnallisesti. Ja tähän kiitos Diaan haluan näyttää teille tämmöisen makrolevämetsän. Ja se, että jos me saavutetaan nämä tulokset, meillä on puhtaat kirkkaat vedet, vähemmän levää eli sinilevää, kalojen kannalta terveet pohjat, kutualueet ja se esteettinen kauneus, mitä suomalaisille vesistöt ja meri antaa. Kiitos. Kiitos Saara. Sulla olikin tiivis esitys ja päättyy tämmöiseen kauniiseen kuvaan tuolta sellaisesta Itämeren tai tuommoisesta matalan pohjan luontotyypistä, joka on hyvässä tilassa. Että sellaistakin vielä löytyy ja toivottavasti tulevaisuudessa löytyy entistä enemmän. Mutta tämä meriasioista tällä kertaa ja sitten hypätään kaupunkiympäristöihin. Ja kaupunkiympäristöjen teemaryhmän ajankohtaiskatsausta on täällä kertomassa ympäristöneuvos Samuli Alppi ympäristöministeriöstä. Ole hyvä, Samuli. Hyvä. Kiitos Mikko. Tervetuloa. Pidän tässä lyhyesti ajankohtaisesittelyn kaupunkiympäristöjen roolista. Ja tämähän on artikla, joka ehkä hieman poikkeaa näiden muiden artiklojen lähestymistavasta. Eli kaupunkiekosysteemi alueiden kautta pyritään edistämään kaupungeissa biodiversiteettiä ja samalla sitten tuottaa myös ympäristöllisiä hyötyjä ja itse asiassa elinympäristön laatua. Lyhyesti tästä artikla 8 voi sanoa, että tähän on liittynyt paljon odotuksia siitä, että vaikuttaako tämä kaavoitukseen, mutta näin ei ole kuitenkaan tarkoitus tapahtua, koska kaavoitus kuuluu jäsenvaltioiden omaan toimivaltaan ja EUlla on toimivalta ohjata näitä ympäristönäkemyksiä, jotka tässä lomittuu tässä artiklassa. Esillä oleva dia havainnollistaa ne merkittävät kysymykset, mitä tässä artiklassa käsitellään. Eli ensimmäisenä määritellään kaupunkiekosysteemialueet, eli ne kohdat suomalaisissa valituissa kunnissa, joita tämä artikla tulee koskemaan. Ja tässä on sitten 2 keskeistä käsitettä, kaupunkivihreä ja latvuspeitto, joihin palataan myöhemmin, joiden kehitystä tässä seurataan. Ehkä on tärkeää huomata, että tämän artiklan osalta Suomen ei tarvitse vielä tehdä aktiivisia toimia vuoteen 2030 mennessä, koska tämä asetettu ei-nettohävikkiä-tavoite ei Suomea koske. Meillä on tällä hetkellä niin vihreät kaupunkiseudut ja varsinkin nämä taajamaympäristöt, että me alamme työstämään aktiivisesti tätä vuodesta 2031 alkavaa kasvavaa kehityssuuntaa näitä pitkän aikavälin tavoitteita. Ja lopulta meillä asetetaan nämä tyydyttävät tasot jäsenvaltion määrittelemänä, joihin sitten pyritään näissä 2 indikaattorissa. Kaupunkiympäristöjen osalta voidaan katsoa, että meillä on tosiaan erinomaiset lähtökohdat suhteessa moniin muihin Euroopan maihin. Ja tässä on nyt nämä tavoitteet tarkemmin avattuna, eli tämä ei-nettohävikkiä-tavoite, joka on vuoteen 2030 asetettu. Ja siinä verrataan vuoden 2024 tilanteeseen, ja Suomessa ei tosiaan tätä tavoitetta tarvitse soveltaa. Suurimmassa osassa EU-maita kuitenkin on merkittävä määrä sellaisia kaupunkiekosysteemialueita, joissa tämä ei vielä toteudu tämä kynnysarvo, ja heidän pitää aloittaa heti tämä ensimmäisen tavoitteen varmistelu. No tästä kasvavasta kehityssuunnasta, joka 2031 alkaen pyritään luomaan, niin on nähtävissä, että siellä on 2 erilaista lähestymistapaa. Kaupunkivihreä, joka siis laajasti tarkoittaa tätä kaupunkien viherympäristöä, niin siinä seurataan kansallisen kokonaispinta-alan kasvua näissä valituissa kunnissa. Ja sitten latvuspeitto, joka käytännössä tarkoittaa puuston määrää, sen osalta sitä kasvua odotetaan kultakin kaupunkiekosysteemialueelta, eli käytännössä sen yksittäisen kunnan tai kaupungin alueelta. Ja tässä näkyy ehkä tällainen artiklalle hankala
ajallinen tavoite, eli nämä kasvun tavoitetasot ja tyydyttävät tasot, niin niihin saadaan ohjaus komission puolelta vasta vuoden 2028 loppuun mennessä. Et siihen mennessä me saadaan tietynlaisia vihjeitä, ohjeita siitä, että mihin suuntaan nämä olisi kehittymässä, mutta tässä vaiheessa me tehdään olemassa olevan tiedon perusteella näitä linjauksia, tosiaan täsmentyy vasta myöhemmin. Ja tämä tasojen mittaus joka 6. vuosi vuodesta 2031 alkaen, niin sillä syklillä pyritään sitten pääsemään näiden tyydyttävien tasojen osoittamiseen. No, tässä on tarkemmin nämä 2 käsitettä, kaupunkivihreä ja latvuspeitto. Ja niin kuin noista ensimmäistä dioista huomattiin, niin molempien osalta se tavoite on yksiselitteisesti kvantitatiivinen, mitattava numeroarvo. Ja kaupunkivihreän osalta se on aika laaja, mitä siihen kuuluu. Tässä nähdään luettelo niistä tietoaineistosta löytyvistä luokista, jotka lasketaan kaupunkivihreäksi. Et voi ehkä ajatella tätä käänteisesti, että tällaiset pellot ja ruohikkoalueet, niin ne ei ole sellaisia, jotka kuuluvat tämän piiriin, vaan tämä on laajemmin tällainen kuin pensas ja siitä suurempiin kasvillisuusluokkiin kohdentuva luokitus. Ja sitten latvuspeitto on tosiaan konkreettisesti puiden latvusten peittävä kokonaisala. Ja tälle työllä on niin ominaista se, että tähän vaikuttaa merkittävästi se lähtöaineisto. Seurannasta vastaa jäsenvaltio, mutta sen pohjalla tulee olemaan tämä EU:n Copernicus-satelliittikuva-aineisto. Ja satelliittikuva-aineiston tarkkuus on kaupunkivihreän osalta melko hyvä, mutta ehkä haasteita aiheuttaa se, että latvuspeittoa yksittäisten puiden osalta ei aina pystytä täsmällisesti seuraamaan. Kaupunkiekosysteemialueet, eli ne, mitä näiden mukana olevien kuntien osalta seurataan, voidaan määritellä 3 tavalla. Tässä on Turun kaupunkiseudulta esimerkki. Alun perin ajateltiin, että seurataan kokonaisia kuntia, jotka tuossa näkyy tällaisella vaaleanpunaisella, mutta sitten todettiin, että se ei tämän kaupunkimaisuustavoitteen osalta ole mielekäs etenemistapa. Ja Suomessa valittiin se, että hyödynnetään näitä taajaan asuttuja niin sanottuja UCC-alueita, jotka vastaa aika hyvin suomalaista taajaman käsitettä, ja jotka näkyy tällaisena punaisena ruudutuksena tässä kartassa, ja sitten niiden lähellä olevaa oranssilla osoitettua lähialuetta, jossa tuossa kaavassa nyt on nähtävissä tällainen määrämuotoinen kilometrin rajaus. Ja se, että miten nämä taajaan asutut UCC-alueet määrittyy, niin ne ei määrity yksin omaan rakennusten ja rakennusoikeuden kautta, vaan nimenomaan sitä kautta, missä on asutusta. Eli siitäkin kautta tämä työ kohdentuu vahvasti asuinympäristöjen laatuun, joka erässä mielessä on sitten sivutuote tälle biodiversiteetin tukemiselle. Ja tässä on nyt viimein tämän työn oikeastaan tässä loppumetreillä saatu varmistettu luokitus siitä, että mitkä kunnat Suomessa kuuluu tämän artiklan piiriin. Näitä on siis yhteensä 67 Manner-Suomen kuntia ja sitten myös Maarianhamina, joka käsitellään sitten Ahvenanmaan omassa työssä erikseen. Kaupunkiekosysteemialueet täsmennettiin siten, että tämä UCC-alue, eli tämä taajamamainen alue, saatiin siitä EU:n Copernicus-aineistosta, ja se tulee aina välttämättä mukaan siihen kunkin kunnan kaupunkiekosysteemialueeseen, mutta annettiin kunnille myös mahdollisuus esittää tämän kaupunkiekosysteemialueen osaksi näitä lähialueruutuja, ei enää niin kuin siinä Turun esimerkissä yhtenäisenä vyöhykkeenä, vaan siten, että sieltä voidaan kunnan omien tavoitteiden mukaan, heidän halutessaan, valita mukaan uusia tällaisia ruutumaisia kohteita, joissa todetaan, että on mahdollisuutta esimerkiksi kaupunkivihreän lisäämiseen. Ja tästä ennallistamisasetuksen ohjausryhmä linjasi, eli annetaan 2 vaihtoehtoa kaupunkiekosysteemialueiden rajaukselle näissä kunnissa. Aina kunnan ehdotuksen mukaisesti joko tämä UCC-alue tai tämä UCC-alue ja sitten nämä lähiruudut. Ja valtaosa otti tällaisen valinnan, jossa on tämä UCC, eli taajamamainen alue, ja sitten yksittäisiä lähialueruutuja. Ja tuossa oikealla nähdään esimerkkejä siitä, että Espoo, joka näkyy tuossa tummansinisellä, niin on ottanut pelkästään tämän taajamamaisen UCC-alueen, ja sitten tuossa alempana on Vantaa, jossa sen taajamamaisen UCC-alueen rinnalla on sitten valikoitu yksittäisiä vaaleansinisellä osoitettuja lähialueruutuja. Ja niin kuin huomaatte, niin nämä ruudut on se peruste, minkä kautta näitä tietoja kerätään. Ja ruuduthan eivät ole sillä tavalla suunnittelun väline. Eli tämä on enemmän tilastollista tiedonhankinnan tuottamista. Ja sitten
voidaan myös ajatella, että tämä osaltaan vahvistaa tämä valittu esitystapa, että nämä ei ole kaavoituksen pohjaa, koska kaavoituksessa sitten vaikuttaa näihin aluerajauksiin merkittävästi topografia, maaperän piirteet ja muu kasvillisuus. Tässä on vähän hahmoa siitä, että miten tämä suomalainen kaupunkivihreä latvuspeiton taso jakautuu. Eli Helsingissä tuolla kaavion vasemmassa laidassa on kaikkein vähiten tätä vaaleanvihreässä palkissa olevaa kaupunkivihreitä ja sitten vastaavasti Kuusamossa on kaikkein eniten. Ja nähdään, että nuo tummanvihreät palkit, jotka osoittaa latvuuspeittoa, yleensä asettuu noin puoleen väliin tätä kaupunkivihreää määrää. Eli tämä on aika tyypillinen suhde. Sitä laajasti kuvattua kaupunkivihreitä on kaksinkertainen määrä latvuuspeittoon nähden. Ja nyt kun me nämä kunnat saatu valittua, niin me on tietysti ryhdytty tekemään yhdessä Syken kanssa selvitystä näiden nykytilanteesta. Ja se hyvin jo alkuvaiheessaan kuvastaa sitä, että kunnissa on hyvin erilaisia lähtökohtia. Esimerkiksi jos halutaan lisätä kaupunkivihreitä, niin sellaiset alueet, joissa on vaikka käytöstä poistettuja peltoja näiden UCC-alueiden ja sitten näiden lähialueiden osalta on luontevia paikkoja kaupunkivihreän laajentamiselle, mutta toisaalta sitten sellaiset kunnat, joissa se nyt jo rakennettu ympäristö kiinnittyy suoraan metsäluonnon kohteisiin, tällaiseen alueeseen, joka oikeastaan voi ympäröidä sitä kuntataajamaa kaikilta puolin, niin niillä on taas hieman hankalampaa osoittaa sellaista laajentumista, joka itsessään vähentäisi tätä kaupunkivihreitä. Mutta joka tapauksessa me on lähdetty siitä ajatuksesta, että kun Suomessa on tässä nykyisen kaupunkisuunnittelun toimintamallin mukaisesti päästy näin hyvään tilanteeseen, niin jatkamalla näitä samoja suunnitteluperiaatteita, kuitenkin erityisesti huomioiden se, että tätä puustoa on tarpeen tuoda aina kun mahdollista lisää, niin pystytään saavuttamaan tämä tavoite tästä kasvusta. Mutta me on myös luokiteltu erilaisia mahdollisia toimenpiteitä, nämä on tässä vaiheessa vielä alustavia, mitä kunnat voi oman kuntansa osalta vaikuttavimman ratkaisun saamiseksi ottaa käyttöön. Ja niin kuin näette, tässä on aika laajasti erilaisia toimintatapoja, jotka on ensimmäiset sellaisia, että ne osoittaa suoraan tällaista fyysistä toimea ja sitten lopussa on tällaisia periaatteellisia vaihtoehtoja. Sitä tietopohjan vahvistaminen informaatio-ohjaus varmasti tulee olemaan merkittävä. Ja informaatio-ohjaustahan periaatteessa on esimerkiksi tämä tilaisuus, mitä me tässä käymme läpi. Ja näihin palataan myöhemmin, mutta näistä voi ehkä sanoa sen, että hyvin suuri osa näistä toimista on sellaisia, että nämä tapahtuu jo jossain muodossa kunnissa ja valtaosa varsinkin suuremmista kaupungeista on monia näistä asioista ottanut jo oman kaupunkisuunnittelun ja viherympäristön ohjeistuksen piiriin. Mutta palataan näiden tarkempien toimenpide-ehdotusten pariin siinä vaiheessa, kun päästään tämän lausuntoaineiston kanssa eteenpäin. Ja mä nyt korostan vielä, että nämä on sellaisia, mistä kunnat pystyy sitten itse valitsemaan itselleen luontevimman paletin. Tässä lyhyesti vielä lisätiedot kohdassa hankeikkuna, infosivu ja sitten tämä ympäristökeskuksen selvitystyö, johon mä tuossa viittasin, ja varsinainen asetusteksti, josta voitte käydä tutustumassa ja hakemassa lisää tietoa. Kiitos. Kiitoksia Samuli. Hyvä ja tiivis katsaus tähän kaupunkiympäristöteemakokonaisuuteen. Ja sitten mennään eteenpäin ja vaihdetaan ministeriötä näissä kahdessa viimeisessä esityksessä. Siirrytään maa- ja metsätalousministeriön puolelle ja täällä ollaan vastaamassa kysymyksiin, jotka koskevat ensin turvemaiden käyttöä ja pölyttäjäindikaattoreita. Ja meillä on erityisasiantuntija Joel Rouvavuori maa- ja metsätalousministeriössä kertomassa tästä. Ole hyvä, Joel. Hyvää aamupäivää kaikille. Niin kuin Mikko tuossa spiikkasi, Joel Rouvavuori puheenjohdan tätä teemaryhmää, joka valmistelee turvemaihin liittyviä toimenpiteitä, kuten myös sitten näitä maatalous- ja pölyttäjäindikaattoreita. Me ollaan tehty pitkään töitä Suomen huippuasiantuntijoiden kanssa. On tosi hienoa päästä esittelemään heidän työnsä tuloksia teille tänään. Artiklat 10 ja 11 on siinä mielessä, en nyt ehkä voi sanoa kivoja, mutta ne on selkeitä. Eli se meidän tekeminen tiivistyy nyt näihin tämän laatikon tavoitteisiin, kun puhutaan vuodesta 2030. Eli meidän täytyy lisätä pölyttäjien monimuotoisuutta ja käännettävä niiden vähenemissuuntaus viimeistään 30 mennessä. Niittyperhosten ja maatalousmaan pienpiirteiden osalta meidän täytyy
saada nämä indikaattorit kasvuun 2030 mennessä. Samoin kuin lintuindeksissä, sinne on merkattu 25 vuodelle tietty lähtötaso ja sitten tavoitetaso 2030 vuodelle. Turvemaiden osalta se on puhdasta matematiikkaa. Siellä on 30% tavoite näiden turvemaiden ennallistamisesta ja sitten vielä osa ennallistamistoimista pitää tehdä vettämällä. Mennään näihin kaikkiin tarkemmin näissä seuraavissa slaideissa. Aloitetaan ensin siitä osuudesta turvemaiden vettämistä, turvemaiden ennallistamista, mikä ei ole vettämistä. Eli tuossa oikealla näkyy kuva, missä on punaisella ympyröity se osuus, mistä puhutaan. Tässä on tosi hyvä nyt havaita se, että kun me puhutaan ennallistamisesta, niin se ei siis aina tarkoita sitä, että maatalouskäyttö loppuu, vaan nämä on hyvin moninaisia erilaisia toimenpiteitä, mitkä on myös meille valtaosaltaan tuttuja, ja se on hyvä lähtötilanne. Alhaalla vihreässä laatikossa näkyy niiden toimenpiteiden nimiä, mitkä meidän tämän hetken tulkinnan mukaan on sellaisia, mitkä tähän tavoitteeseen voisivat sitten kontribuoida. Siellä on kesantoja, erilaisia nurmia, vyöhykkeitä, valumavesien hallintaa, luomua ja myös sitten tietyssä mielessä tällaisia passiivisia ennallistamistoimia. Ja näiden pinta-alat on sellaisia, että me tavallaan tällä hetkellä jo hyvin monilta osin toteutetaan näitä vaikka osana yhteistä maatalouspolitiikkaa. Eli näiltä osin meillä ei ole niin kuin sellainen tilanne, että joutuisimme opettelemaan hirveästi jotakin uutta. Se uuden opetteleminen tulee varmaan sitten tämän vettämisen osalta. Vettäminenhän on meille tuttua, kosteikkojen perustaminen, mutta se mittakaava, missä meidän pitäisi toimia, on erilainen. Pohjaveden pinnan nostaminen tarkoittaa sitä, että ne rakenteet siellä mahdollistaa sen vedenpinnan nousun. Se on lähellä maanpinnan tasoa, mutta se voi vaihdella. Me tiedetään, että luonto ei toimi niin, että jossain vesi on aina tietyssä senttimäärässä. Sinne kehittyy vesi, kosteikko ja suokasvillisuutta, ja siellä voidaan siis joko harjoittaa kosteikkoviljelyä, sen markkinat toivottavasti kehittyvät, tai sitten ne on kosteikkoina. Ja näitä toimia tehdään siis turvepelloilla, turvetuotantoalueilla ja sitten tietyssä määrin myös muilla alueilla ojitetuilla turvemailla. Pinta-aloista. Eli meidän ohjausryhmän linjaus on ollut se, että turvepellolla tarkoitetaan sellaista turvemaata, joka on 40 senttimetriä syvää ja joka saa maataloustukea. Ja tätä ehkä helpottaa toi oikean alakulman kuvio, missä on noilla minulle vaalean vihreillä on lohkoja ja sitten tumman sinisellä on näitä turvemaaruutuja. Tämä perustuu tällaiseen maatuaineistoon, mikä on globaalisti tarkasteltuna erittäin laadukasta. Me pystytään 50x50 metriä ruutujen kautta ikään kuin mallintamaan sitä, missä sitä turvetta on tuon määritelmän mukaisesti. Ja kuten näette, kaikki siitä ei sijaitse niillä lohkoilla, osa sijaitsee siis lohkojen ulkopuolella. Ja näiden turveruutujen, jotka on näillä lohkoilla, niiden kokonaispinta-ala on noin 230 000 hehtaaria. Ja siitä kun lasketaan sitä 2050-tavoitetta, niin me päästään vettämisen osalta noin 38 000 hehtaariin. Ja tämä 38 000 hehtaaria, kun me toteutetaan sitä niillä turvepelloilla, turvetuotantoalueilla ja osittain näiden alueiden ulkopuolella, niin me toimitaan Luonnonvarakeskuksen arvioiden mukaan esimerkiksi tuon tyyppisten kokonaishehtaarien kautta. Ja esimerkiksi turvetuotantoalueiden osalta niin meillä on myös viimeaikaista tutkimusta, että tuo luku voi olla suurempi. Mutta tässä korostuu se, että kun nämä toimenpiteet on vapaaehtoisia, niin on ensiarvoisen tärkeää, että me kohdistetaan ja löydetään ne keinot, joilla ne kohdistuu sellaisille alueille, missä se on kokonaistarkasteltuna järkevintä. Sitten mennään tähän toiseen osuuteen, eli indikaattoreihin. Meidän täytyy siis parantaa peltolintujen tilaa, pölyttäjän tilaa,
niittyperhosten indeksiä kasvattaa ja maisemapiirteitä maatalousmaalla lisätä. Nämä maatalousmaan maisemapiirteet on esimerkiksi puita, pensaita, kesantoja, erilaisia kivimuodostelmia ja niin edespäin. Ja tämä paketti, Suomihan on valinnut 3 indikaattorista 2, eli niittyperhosten maisemapiirteet. Nämä muodostaa tällaisen synergisen kokonaisuuden, jossa me voidaan näitä toimenpiteitä toteuttaa siten, että ne palvelee useita tavoitteita samaan aikaan. Huomioon täytyy kuitenkin ottaa se, että kun siinä ekalla slaidilla mä näytin niitä tavoitteita, niin näitä mitataan indikaattoreilla. Ja lähtökohtahan meillä tietysti on luonnontilan parantaminen, ja ne indikaattorit, mitä me käytetään, niin ne kuvastaa sitä ilmiötä vain osin. Ja tämä on sellainen keskustelu, mitä me komission kanssa esimerkiksi aktiivisesti käydään. Sitten päästään näihin tavoitteisiin näiden indikaattorien osalta. Näihin 2 seuraavaan taulukkoon on kerrottu se, että minkälainen toimenpide me ollaan ajateltu ennallistamissuunnitelmaan sisällyttää, mitä siinä toimenpiteessä tavoitellaan, mikä sen tavoitetaso on, ja sitten tuolla indikaattoritaulukossa tai sarakkeessa näkyy se, mikä on sen ensisijainen vaikutusindikaattori. Nämä on vielä sillä lailla järjestetty, että mitä ylempänä taulukossa ollaan, niin sitä suuremman osuuden me nähdään, että niiden vaikuttavuus muodostaa suhteessa näihin meidän tavoitteisiin. Sen peltolintuindeksin osalta peltosirkku on tosi kriittinen laji. Meillä on olemassa suojelusuunnitelma ja me nähdään, että sen toimeenpaneminen on erittäin tärkeää, jotta me voidaan sen indeksin arvoa sitten kasvattaa. Ne toimenpiteet, mitä sitten siellä pelloilla ja peltojen ympäristössä tehdään, niin ne on pitkälti sitten samoja, mitä nämä muut toimenpiteet tässä alla ovat. Me tarvitaan lisää kaistoja ja ympäristökesantoja. Hieman tarkastelusta riippuen, niin meillä on tällä hetkellä sellainen ehkä noin 7000 hehtaaria pientareita. Meidän tavoite olisi nostaa se käytössä olevasta maatalousmaasta 2,2%, eli puhutaan noin 50 000 hehtaarista. Kesannoissa noin 5% me tavoitellaan 10-15%. Pienpiirteet, tämä on sen indeksin osalta haastava toimenpide. Ensiarvosta on nyt se, että me selvitetään, missä tällaisia piirteitä on, miten ne on sinne syntyneet ja onko meillä keinoja korvata näitä piirteitä. Tähän indeksiin lasketaan mukaan myös kesantoja ja se on tavallaan niin kuin yhdistelmä näistä 2 asiasta. Kansliapäällikkö Pesonenkin nosti esiin perinnebiotoopit. Meillä on tavoitteena laidunalan kaksinkertaistaminen ja se tarkoittaa siis laiduntamista erilaisissa ympäristöissä, mukaan lukien nämä perinnebiotoopit. Varsinkin linnuille syysviljat, talviaikainen kasvipeitteisyys on tosi tärkeä asia. Meillä on aika hyvä tilanne tälläkin hetkellä näiden osalta ja meidän tavoite on pyrkiä tämä taso säilyttämään ja ohjaamaan sitä vielä vaikuttavampiin alueisiin. Sitten vielä kosteikkoja. Ne on myös tällaisia hotspotteja ja näiden määrää me tavoitellaan siten, että meillä olisi 500 uutta kosteikkoa. Nämä pitää sisällään erityyppisiä kosteikkoja. Nuo äskeiset indikaattorit koski siis yleisesti näitä kaikkia osa-alueita ja sitten tähän on vielä nostettu erityisesti pölyttäjiä koskevat toimenpiteet. Huomionarvoista tässä on se, että tämä pölyttäjäasia on läpileikkaava. Nämä toteutuu erilaisissa ympäristöissä ja eri artiklojen toimenpiteissä, mutta tähän niistä on koottu tällainen yleiskatsaus, jotta se on helpommin ymmärrettävissä. Meillä on tilaa parantavia toimia metsissä ja soilla, eli nämä on sen artiklan 4 ja artiklan 12 toimia esimerkiksi metsiin liittyen. Toisaalta tuossa alempana on rakennettujen ympäristöjen toimia ja nämä liittyy siihen äskeiseen puheenvuoroon artiklaan 8. Sitten meidän tulee vähentää pölyttäjäkantoihin kohdistuvia paineita ja siihen vaikuttaa erityisesti kasvinsuojeluaineiden vähentäminen ja riskin pienentäminen ja vieraslajien aiheuttamien haittojen minimoiminen.
Seurannat on tärkeitä, ne liittyy kaikkiin indikaattoreihin, mutta erityisesti näihin pölyttäjiin, jossa tämän ennallistamisasetuksen myötä on tullut myös uusia vaatimuksia. Eli näiden osalta meidän täytyy myös kehittää meidän seurantajärjestelmiä. Informaatio-ohjaus ja viestintä on tosi tärkeä asia. Nämä pölyttäjät on sellainen asia, joka tavallaan koskettaa meistä tosi montaa. Me pystytään itsekin vaikuttamaan ja olemaan auttamassa niiden elinympäristöjen luomisessa. Ja tämän viestin integroiminen siihen viestintään, mitä me muutenkin tehdään, on ensiarvoisen tärkeää. Viimeisenä kohtana tuolla on tienpientareiden niiton ajoitukseen vaikuttaminen. Tämä on yksi sellainen kokonaisuus. Nämä pientareet on tienvarsilla tosi oleellisia pölyttäjien kannalta. Jos me löydetään keinoja ikään kuin mahdollistaa paremmin niiden elinympäristöjen ajallinen pysyvyys, niin se on sellainen tavoite, millä me myös voidaan lisätä näitä pinta-aloja merkittävästi. Sanoisin niin tähän loppuun, että tämä työ näyttää siltä, että se on niin kuin artikloja ja kaikkea muuta, mutta lähtökohtaisestihan me tehdään kaikki töitä tämän luonnon ennallistamisen parissa, ja nämä sitten siellä toteuttajilla nämä kaikki asiat linkittyy toisiinsa. Ja me ollaan tässä teemaryhmässä tunnistettu se, että vaikka nämä asiat on meille monin osin tuttuja, niin mittakaava ja se, että me oikeasti hyödynnetään se vihreä siirtymä, mitä me tavoitellaan, niin se vaatii tosi monien tahojen vielä aktiivisempaa ja konkreettisempaa yhteistyötä. Ja tähän meillä on jo tällä hetkellä toimenpiteitä käynnissä, ja me voidaan hyödyntää niitä toimia ja kokemuksia, mitä me ollaan tässä vuosien aikana jo kerätty näihin aiheisiin liittyen. Sitä työtä pitää jatkaa. Kiitos. Kiitos Joel hyvästä esityksestä ja loppusanojen osalta hienosti myöskin niin kuin nostit sitä esille, joka tästä näkyy noista toimenpiteistä, että nehän ei pelkästään palvele yksinomaan näitä indikaattoreita, vaan laajemminkin ennallistamissuunnitelman tavoitteita ja esimerkiksi niitä lajien ja elinympäristöjen ja luontotyyppien parantamista. Ja varmasti ihan samanlaisia synergioita löytyy myös sieltä metsäindikaattoreiden puolelta, ja siitä meillä on nyt sitten kertomassa metsäneuvos Erno Järvinen maa- ja metsätalousministeriöstä. Ole hyvä, Erno. Kiitos Mikko. Oikein hyvää huomenta, arvoisa webinaariyleisö. Mukava tietää, että teitä on siellä hyvin runsaslukuisesti asiasta kiinnostuneita ihmisiä linjoilla. Millä keinoin metsäindikaattorien tilaa saadaan parannettua, on mun puheenvuoro aihe, ja käyn siihen liittyen niin ajankohtaiskatsauksen läpitte, mitä me ollaan teemaryhmässä 5 tässä, voisi sanoa edellisen webinaarin jälkeen, eli sieltä viime vuoden kesäkuusta lähtien tehty. Lyhyt yhteenveto, mistä puhutaan, kun puhutaan metsäekosysteemien ennallistamisesta, joka tosiaan tässä ennallistamisasetuksessa liittyy artiklaan 12. Eli tavoitteena on parantaa metsäluonnon monimuotoisuuden tilaa myös suojelualueiden ulkopuolella. Ja metsäindikaattorit, joita on siis 8 kappaletta, koskee kaikkia metsiä yhtä lukuun ottamatta. Ja tämä yksi indikaattori, joka koskee pelkästään talousmetsiä, niin on tämä erikäisrakenteisten metsien osuus. Ja meillä on tavoitteena tai tarpeen saavuttaa kansallisella tasolla indikaattorien kasvava kehityssuunta, kunnes saavutetaan tyydyttävät tasot. Ja nämä indikaattorit kuvaa monimuotoisuuden kannalta arvokkaiden rakennepiirteiden, kuten kuollut pysty- ja maapuu sekä puuston monilaisuusmäärän lisääntymistä. Kaikille maille pakollisena indikaattorina on metsälintuindeksi. Ja tässä vielä listaus näistä indikaattoreista, ja kuten totesin, niin tämä eri-ikäisrakenteisten metsien osuusindikaattori koskee pelkästään talousmetsiä, ja sitten näistä 8 indikaattoreista 1 voidaan jättää pois, eli yleisten metsälintuindeksi on kaikille jäsenvaltioille pakollinen indeksi, mutta sitten näistä muista 7 niin jäsenvaltiot voi omalla päätöksellä jättää 1 indikaattorin pois, ja Suomi on linjannut, että orgaanisen hiilen määrä indikaattori jätetään näistä seurattavista indikaattoreista pois. Sitten arvoisa webinaariyleisö, mennään seuraavaksi näihin toimenpiteisiin, joita ollaan tosiaan teemaryhmässä 5 viimeisten kuukausien aikana käsitelty. Ja indikaattorien tilaa parantavat toimenpiteet
Niitä voidaan parantaa käytännön toimilla metsätaloustoimenpiteiden yhteydessä ja luonnonhoitotoimina. Toimenpiteet voi olla näiden käytännön toimenpiteiden lisäksi myös lainsäädännön kehittämistä, neuvontaa, viestintää, koulutusta, taloudellisia tukia ja hyvin useinhan nämä on niitä sitten kaikkia jopa samanaikaisesti. Ja toimenpiteet on sellaisia, että niillä voidaan samanaikaisesti vaikuttaa usean indikaattorin myönteiseen kehitykseen. Aloitetaan metsässä tehtävistä toimenpiteistä ja siitä on 2 kalvoa. Eli nämä on niitä konkreettisia metsässä tehtäviä toimenpiteitä, joista valtaosa on metsä- ja luonnonhoidon toimenpiteitä. Ja metsässä tehtävät toimenpiteet muodostaa perusta metsäindikaattorien tilan parantamiselle. Ja ne voidaan pääotsikkotasolla jakaa seuraavin. Eli siellä on metsän uudistamisen käytäntöjen kehittäminen, taimikonhoidon käytäntöjen kehittäminen, harvennuksen käytäntöjen kehittäminen ja sitten metsänkäsittelymenetelmien monipuolistaminen. Ja näitä tosiaan tehdään ja on tehty pitkään jo siellä käytännön metsätaloustoimenpiteiden yhteydessä. Ja vielä toinen kalvo näistä metsässä tehtävistä toimenpiteistä, niin siellä on elävien säästöpuiden ja kuolleiden puiden säästäminen ja määrän lisääminen sekä laadun parantaminen, aluetason metsien käytön suunnittelun kehittäminen ja nykyistä kattavampi metsien säästäminen ja jättäminen kokonaan metsätaloustoimien ulkopuolelle. Ja niin kuin mä totesin tuossa äsken, niin näitä toimenpiteitä tosiaan tällä hetkellä siellä metsätalouden yhteydessä tehdään, mutta ennallistamissuunnitelman toimenpanon jälkeen niin toimenpiteiden mittakaavaa on tarpeen kasvattaa. Sitten toinen kokonaisuus liittyy informaatio-ohjaukseen, joka on tärkeä toimenpide ja tosiaan tukee metsätehtävien toimenpiteiden toteutusta. Ja informaatio-ohjauksen vahvistaminen nähdään välttämättömänä, jotta metsäindikaattorien kehitys saadaan myönteiseksi. Ja siellä on metsänomistajien osaamisen vahvistaminen, metsäammattilaisten mukaan lukien metsäkoneen kuljettajien osaamisen vahvistaminen, viestinnän lisääminen, luontotiedon kehittäminen ja luonnonhoidon laadun seurannan kehittäminen. Ja tosiaan luontotiedolla on tärkeä merkitys sitten tässä informaatio-ohjauksessa. Sitten politiikan linjaamiseen liittyen, niin ne liittyy metsäindikaattoreihin liittyvien tietopuutteiden paikkaamiseen, valtion metsien käytön ohjaukseen ja kansallisen metsästrategian linjaamiseen ennallistamissuunnitelman kanssa. Ja tosiaan politiikan linjaaminen nähdään tukevan metsäindikaattorien myönteisen kehityssuunnan saavuttamista. Ja siellä on tosiaan, niin kuin totesin, niin tietopuutteiden paikkaaminen, valtion metsien käytön ohjaus ja kansallisen metsästrategian linjaaminen ennallistamissuunnitelman kanssa. Meillä on jo tällä hetkellä kansallisessa metsästrategiassa tiettyjä monimuotoisuustavoitteita, esimerkiksi laopun määrän lisäämiseksi ja ennallistamissuunnitelman myötä niin näitä on sitten tarpeen täsmentää. Seuraavaksi lainsäädännön kehittäminen ja tosiaan lainsäädännön kehittämistä koskevia selvityksiä on työryhmässä mietitty ja sitä voidaan tarvita useiden informaatio-ohjauksen toimenpiteiden lisäksi. Ja me ollaan tunnistettu 2, eli selvitys metsälain ja asetuksen muutostarpeista ja selvitys metsätuholain muutostarpeista. Sitten on suorat tuet, jotka toisaalta liittyy myös sitten lainsäädännön kehittämiseen, eli ne liittyy metsätalouden määräaikaisen kannustajärjestelmän Metkan kehittämiseen, perustaso ylittäville toimenpiteille ja metsäpinta-alan laajentamiseen. Ja näitä tukia tarvitaan joka tapauksessa, mutta osin verotuksen kehittäminen ja yksityisen rahoituksen lisääminen voi olla niille vaihtoehto. Ja tuossa sitten tosiaan tarkempi kuvaus näistä selvitystarpeista. Ja metsäpinta-alan laajentamistukea parhaillaan maa- ja metsätalousministeriössä valmistellaan. Verotuksen kehittäminen, seuraava toimenpidekokonaisuus ja suorien tukien voitaisiin harkita verokannusteiden kehittämistä luonnonhoitoon ja luonnonhoidon verokannusteet on osittain vaihtoehto suorille tuille. Ja sitten siihen liittyen niin ollaan työryhmässä tunnistettu selvitys luonnonhaittomaksusta ja sitten selvitys luonnonhoidon verovähennyksestä.
Ja yksityisen rahoituksen lisääminen on tietysti tärkeää. Valtion talouden tilanne on tällä hetkellä hankala ja toisaalta sitten nämä ennallistamissuunnitelman resurssitarpeet on verrattain isoja, niin yksityisen rahoituksen lisääminen on välttämätöntä näiden tavoitteiden toteuttamiseksi laajasti, ja tähän kansliapäällikkökin avauspuheenvuorossaan viittasi. Ja näillä voidaan korvata sitten valtion suoria tukia ja verotukia. Ja luonnonarvomarkkinoiden kehittämisestä on pitkään puhuttu ja sillä on varmasti oma roolinsa sitten ennallistamisasetuksen toimeenpanossa. Tässä, arvoisa webinaariyleisö, lyhyt katsaus metsäindikaattorien tilaa parantaviin toimenpiteisiin. Kiitän mielenkiinnosta ja toivotan kaikille oikein mukavaa kevään odotusta. Kiitos Erno napakasta esityksestä ja katson kelloa, me ollaan täsmälleen aikataulussa. Tuu Erno nyt sinäkin tänne lavalle, niin päästään aloittaa tuo keskustelu heti saman tien. Meillä ei tässä hirveän pitkää aikaa ole näihin kysymysten läpikäymiseen, mutta nyt meillä on kaikki äskeiset puhujat lukuun ottamatta avaajia, niin tässä yhdessä istutaan ja katsotaan sitä, että minkälaisia kysymyksiä teiltä on tullut sieltä tässä samalla, kun olette kuunnelleet näitä esityksiä. Ja mulla on tässä semmoinen valikoitu joukko kysymyksiä ja osittain sellaisia, joita ehkä niin kuin vastauksia mun mielestä sit noiden esitysten myötäkin on tullut, mutta voidaan vähän täsmentää ja tarkentaa ja keskustella myöskin näistä. Mutta nyt Erno, kun olit äsken äänessä, niin tämä ehkä on eniten sulle tämä pointti, joka on tullut, joka on tietysti ihan niin kuin, näinhän se on, että Suomessa on tosi paljon metsää, mutta se on talousmetsää. Ne eivät ole sama asia kuin tämä luontotyyppi. Nythän tietysti mun mielestä nyt aika hyvin tässä sun esityksessä kerroit niistä keinoista, mitä talousmetsissä aiotaan tehdä, ja jotta päästäisiin sitten lähemmäs sitä niiden hyvää, tai sitten niin kuin tukemaan sitä hyvän tilan saavuttamista kaiken kaikkiaan metsäluontotyyppien osalta. Mutta että ehkä tässä nyt vielä niin kuin jotenkin, pystytkö vielä jotenkin sillä tavalla kiteyttämään, mitkä on ne nimenomaan ne toimet, jotka talousmetsissä, joilla pystytään tukemaan näitä luontotyyppien parantamisen, tilan parantamista, kun sitä ajatellaan, että siellä on sitten se toinen vaihtoehto, jonka Päivi mainitsi, tämä suojelupuoli. Niin kuin tuossa puheenvuorossa totesin, niin nämä toimenpiteet parantaa samanaikaisesti useiden indikaattoreiden tilaa, ja ehkä se lahopuun määrän lisääminen on se niin kuin konkreettisin toimenpide, jolla voidaan vaikuttaa sitten myönteisesti useiden indikaattorien tilaa. Ja niin kuin totesin myös puheenvuorossani, niin meillä on kansallismetsästrategiassa on tavoitteita lahopuun määrän lisäämiselle siellä talousmetsissä. Ja sillä on sitten myönteinen vaikutus näiden useiden indikaattorien tilaan. Et ehkä jos yksi pitää nostaa näistä toimenpiteistä, niin ehkä se. Ja tietysti sitten meillä syntyy lahopuuta erilaisten luonnonhäiriöiden yhteydessä ja näin poispäin, niin se kehityssuunta niin menee sitä myötäkin sitten parempaan suuntaan. Joo, kiitos Erno. Miten voisin oikeastaan Päiville heittää tähän niin kuin jatkokysymykseen, että miten sä näet, että jos me niin kuin kunnianhimoisesti ja tehokkaasti pyritään nyt näihin toimiin sillä suurimmalla osalla pinta-alaa Suomen metsiä niissä talousmetsissä ja parantaa sitä indikaattorien tilaa, niin voidaanko me se ottaa jollain tavoin huomioon sit siinä niin kuin 4. artiklan luontotyyppisuojelutavoitteessa? No kyllä me voidaan, että paljonhan jo tehdään, mutta toimia on yhä hyvä lisätä sekä niiden mittakaaavaa että varmaan toimenpidejoukkoakin, mutta että kyllä sillä, mitä talousmetsissä tehdään, niin on iso vaikutus vaikkei niistä niin kuin näiden talousmetsien luonnonhoitotoimien myötä tule suoraan näitä luontotyyppejä, direktiiviluontotyyppejä, mitä tässä niin kuin muuten, minkä tilaa parannetaan, niin sitten kuitenkin näillä toimilla voidaan esimerkiksi lajien kannalta saada aikaan sellaisia elinympäristöjä, jotka tukee sitten tätä asetuksenkin tavoitteita. Ja tämä lahopuu oli hyvä esimerkki ja sen lisäksi nostaisin erityisesti toimia sitten
talousmetsälehdoissa ja sitten myös harjuissa, eli esimerkiksi valon lisääminen ja tämän tyyppiset niin kuin hyödyttää sitten monialalajistoa, että voidaan tehdä sekä talousmetsätoimenpiteitä että sitten samalla hyödyttää monimuotoisuutta näissä tietyissä metsäluontotyypeissä. Kiitos Päivi. Ja näin varmasti on, ja tämähän on iso kokonaisuus ja paljon keskusteluttavaa aihe, nämä metsäluontotyypit. Mennään ihan eri aiheeseen. Tässä on Samulille ihan kohdennettu kysymys. Mä en tiedä, ehkä jolla saattoi olla, että jäi hiukan vielä sitten epäselväksi, kun kerroit, että nämä 67 kuntaa on nyt määritelty ja niin edespäin, onko siis jokaiselle kunnalle nämä alueet nyt määritelty? Onko kaikki kunnat sen tehnyt, ja jos ovat tehneet, niin mistä näihin pääsee tutustumaan? Mistä pääsee näkemään, että minkälainen minun kunnassani juuri tämä valinta on ollut? Joo, kiitos. Hyvä ja konkreettinen kysymys. Käytännössä meillä on enää tekniset viimeistelyt käynnissä. Me käytettiin kuntia tässä apuna. He kuitenkin tuntee sen oman ympäristönsä parhaiten. Ja saatiin kunnilta lähes kaikilta heidän oma ehdotuksensa. Ja me nyt tuodaan siinä vaiheessa, kun lausuntoaineisto lähtee, niin myös nämä kuntakohtaiset rajaukset näkyville. Mä ehkä sen haluaisin vielä tässä korostaa, että nämä rajaukset ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö niitä kaupunkiympäristön vihreyttämistoimia kannata tehdä myös näiden ulkopuolella ja myös niissä kunnissa, jotka ei ole tämän artiklan piirissä. Että nämä on tällaista yleistä hyvää kaupunkisuunnittelua ja ne rajaukset, mitkä sitten tarkalleen otetaan, niin ei niiden ole mitenkään mielekästä seurata näitä ruutuja, vaan niitä tehdään sen ympäristön ominaispiirteiden pohjalta. Mutta nämä materiaalit nähtäville tämän lausuntoaineiston yhteydessä. Selvä, että siinä vaiheessa pääsee sitten tutustumaan, mutta toi on hyvä tarkennus, mitä sanoit, että tämähän on osittain niin kuin asetuksen takia tietynlaista teknistä työtä, se määrittely, mutta toki tietysti kunnissa ja päätöksenteossa otetaan laajemmin alueet huomioon ja mietitään ne mahdollisuudet. No sitten nämä turvepellot tuntuu kiinnostavan ja ensinnäkin kysytään, että kuinka paljon pellolla peruslohkojen pinta-alasta pitää olla turvemaan määritelmän täyttävää alaa, jotta peruslohko voidaan katsoa turvepelloksi? Aika täsmällinen kysymys. Se on tosi hyvä kysymys ja musta on myös ihan selvää, että nämä turvepellot keskusteluttaa. Tässä kannattaa erottaa se, että mikä on, ihan kuin tässä äskeisessäkin esimerkissä, se mitä ennallistamissuunnitelmaan tulee laittaa ja mikä on sitten se ohjauskeino, mitä me käytetään myöhemmässä vaiheessa näiden toimenpiteiden saavuttamiseen. Eli se ennallistamissuunnitelmassa, kun me tarkastellaan niitä ruutuja, niin se on juuri näin, että eri lohkoilla niitä ruutuja on eri määrä. Kaikilla lohkoilla myös vettäminen ei onnistu, sekin on tosi tärkeää ottaa huomioon. Ja sen vuoksi se, että mikä sitten on vaikka niiden ruutujen osuus, niin se tulee tarkasteluun erityisesti siinä kohdassa, kun me päästään tekemään tätä tarkempaa toimenpidesuunnitelmaa ja kohdistamaan rahoitusta näihin toimenpiteisiin. Okei, tämä ei ole ihan yksinkertainen asia, siis jos ymmärsin, että tässä on. Mitä enemmän tähän perehtyy, niin sitä vaikeammalta se aina välillä näyttää, mutta loppujen lopuksi varmasti päästään järkevään lopputulokseen. Hyvä. Ja sitten täällä kysytään tähän liittyen myöskin, että pitääkö nämä ennallistamistoimet olla pysyviä siellä turvepelloilla, että jos valitaan luomu, niin voiko sitten myöhemmin vaihtaa kuitenkin tuotantosuuntaa takaisin perinteiseen viljelyyn ja niin edespäin, vai että pitääkö sitten erilaisia ennallistamistoimia pysyvästi jatkaa? Miten tämä menee? Kyllä meidän näkemys siitä, mitä se ennallistamisasetus kuvailee näistä hyväksyttävistä toimista, niin lähtee siitä liikkeelle, että ne ovat tällaisia enemmän ajallisia kuin pysyviä. Toki siellä on erilaisia toimenpiteitä siellä joukossa. Mutta niiltä osin ja yhdistettynä tähän vapaaehtoisuuteen, niin minun on vaikeaa nähdä, että siitä muodostuisi joku tällainen rasite. Toki Suomen pitää huomioida se, että kun tämä on 20-50-vuoteen asti oleva ilmiö, niin muutoksia tapahtuu varmaan siis viljelyssä ylipäätään. Varmasti, totta kai valintoja tehdään, mutta voisi ajatella, että jos luomunkin valitsee suuntana, niin sehän ei ole ihan semmoinen hetkellinen päätös, ja että sitten toisenkin suuntaan tehtävä päätös on iso. Hyvä, kiitos. Sitten vähän tämmöistä yleisempää, tämä voisi ehkä, kun Saralla nyt ei ole tässä vielä ollut mahdollista avata suutaan, niin kun puhutaan näiden vesistöjen ja meriluonnon tilan parantamista, tämä tietysti liittyy myös luontotyyppeihin, niin kaiketikin just se, mitä tehdään siellä valuma-alueella, niin se on avainasemassa. Tässä kysytään sitten tarkemmin, mitä toimia, minkälaisia toimenpiteitä pitäisi tehdä. Ehkä myös ajatella sitä, että miten niitä pitäisi kohdentaa.
maatalouteen liittyen, varmaan myös metsätalouteen liittyen. No, kiitos Mikko ja kiitos kysyjälle hyvästä kysymyksestä. Puhuin tuosta Itämerestä ja samalla sisävesistä ja tällaisesta valuma-alueelta merelle lähtökohdasta, joka EU:ssa tällä hetkellä on. Eli toimia täytyy merialueen parantamiseksi tehdä valtaosin valuma-alueella. Meillä Itämeren ja vesistöjen suurin paine on hajakuormitus ja sitä kautta, Mikko, just sanoitkin, maatalouden ja metsätalouden hajakuormitus. Ja maatalouteen ja metsätalouteen ja muillekin sektoreille on tulossa nyt 27 toimenpiteitä vesi- ja merenhoidossa. Ja tuossa kuuntelin noita äskeisiä vastauksia ja esitelmiä, kosteikot, talviaikainen nurmittaminen, säätösalaojitus, kasvipeitteisyys ja esimerkiksi maanparannusaineet on tällä hetkellä listoilla vesien hoidossa ja merenhoidossa maatalouden ravinnekuormituksen parantamiseksi. Joo. Vähentämiseksi siis. Parantaminen eli vähentäminen. Kyllä. Ja nehän on ihan avainasemassa sitten, On. me saadaan ne vesiluontotyypitkin kuntoon. Mm. Ja soihin liittyen täällä myös kommentoidaan ja kysytään samalla, että kun tämä soideojitus jatkuu yhä ja volyymi on ollut tietysti paljon suurempi kuin ennallistamisvolyymi, niin että tavallaan tämä tavoite on karkaa koko ajan kauemmas. Tässä nyt tietysti tulee tämä heikentämättömyysvelvoite, mutta että Päivi, sekä taisit esityksessä kyllä nostaakin joitakin ajatuksia siihen, että pitäisi laaja-alaisemmin pystyä vaikuttaa näihin ojituksiin, vai mitä? Joo, kyllä. Eli sen lisäksi, että tarvitaan näitä konkreettisia ennallistamistoimia, niin kyllä meidän täytyy käynnistää se keskustelu, että miten ojituksia voisi säännellä nykyistä paremmin ja koskien sekä uudisojitusta että sitten kunnostusojitusta. Ja se, että millä tavalla se olisi tarkoituksenmukaisinta tehdä, niin vaatii varmasti ensin vähän selvitystyötä ja kuinka se kohdennettaisiin, mutta kyllä se on se suunta, mihin pitäisi mennä, että ihan pelkällä sillä ojien tukkimisella niin me ei saada suoluontoa elpymään riittävästi ja toki sitten nämä vesistöihin kohdistuvat vaikutukset, paineet on myös se, mitä tälläkin keinolla pystyttäisiin vähentämään. Kyllä nimenomaan näin, että tämähän on sellainen, että me suomalaiset olemme olleet aika tehokkaita tässä soiden ojittamisessa, niin kyllä me varmasti myös pystytään tekemään sitä toiseen suuntaan, varsinkin niissä kohdissa, missä todetaan, että siitä on enemmän hyötyä niin päin. Mutta eihän se hetkessä tapahdu. Muutamia kysymyksiä täällä vielä on. Meillä on myöskin näistä kysymys, että kun komissiolle, siis viime vuoden raportoinnista varmaan puhutaan, että meillä on esimerkiksi kosteikkoja ilmoitettu, ei tiedetä tai tuntemattomassa tilassa ja muissakin luontotyypissä on tätä samaa. Tähän oli se viimevuotinen raportointi. Kysytään, että onko nyt alueiden tilasta saatu lisätietoja. No tähän nyt voi minäkin sanoa, että eihän tässä ole mennyt kuin hetki aikaa. Mutta miten Päivi ne tietopuutteet, niiden paikkaaminen, ne taisi olla siinä esityksessä, mutta voiko sanoa vielä vähän tarkemmin siitä, että miten ne tullaan hoitamaan? Joo. Se, miten se tullaan hoitamaan tarkasti, niin siihen ei ehkä vielä, kun meillä ei ole lopullisia päätöksiä, niin ei ole semmoista selvää lupausta. Mutta siis tosiaan asetuksessa on vaatimukset tälle, että nämä tietopuutteet on paikattava ja on tarkemmat aikarajat vielä ja kyllä sitä kohti niin kuin työtä pitää tehdä. Ja nyt meillä on olemassa suunnitelma siihen, että millä keinoin erityisesti päästäisiin näihin tietopuutteisiin pureutumaan. Ja se on sitten osittain myös määrärahakysymys, että mitkä niistä saadaan käynnistettyä ja millä aikavälillä. Eli se on kyllä myös tämän konkreettisen työn lisäksi niin iso urakka myös tämä asia, että tiedettäisiin riittävästi ja sitten myöhemmin myös niiden vaikutuksista, että siinä on paljon tehtävää. Kyllä, ja ihan hetkessä niitä tietopuutteita ei paikata, mutta toki tietysti nyt kun ollaan tehty tätä valmistelutyötä, niin ollaan uudelleen käyty aineistoja läpi ja pyritty täsmentämään lukuja ja niin edespäin. Mitäs mieltä olette maankäytön muutosmaksusta? Sellaista kysytään. Pitäisikö sellainen ottaa käyttöön? Kuka uskaltaa ottaa kantaa? Mehän ei tietenkään olla päättämässä näistä, mutta että pitäisikö esittää sellaista? Joo, Erno, ole hyvä. Joo, kiitos Mikko. Se oli tuossa mun puheenvuorossa yhtenä toimenpiteenä tunnistettu ja toki tiedetään niin kuin siihen liittyvät virkakunnassa nämä
siihen toimenpiteeseen liittyvät haasteet, mutta niin kuin Mikko totesi, niin me valmistellaan ja sitten toisaalla tehdään päätökset. Eli se on siellä listoilla myös mukana. Joo, ja sitten tähän me ei ehkä osata vastata sitten sen ihan tarkalleen varmaan, että se on sitten sen prosessin myötä selviää tämä soiden ennallistaminen ja tämä puolustusyhteistyö kiinnostaa ja sitten kiinnostaa se, että no miten maksetaanko meidän puolustusmäärärahoilla niitä ennallistamisia vai onko ne sitten kuitenkin tämän ennallistamissuunnitelman kustannuksia? Joo, se on hyvä ja mielenkiintoinen kysymys sekin. Mä lähtisin ehkä, tai voisin sen tuoda tähän keskusteluun, että tämähän ei ole vain Suomea koskettava kysymys, vaan kun on jutellut muiden jäsenmaiden kanssa, joilla on sama naapurimaa, niin tämä keskustelu on käynnissä myös muissa maissa ja myös sitä yhteistyötä on haettu ja yksi vaihtoehto on, että kun useampi maa tämän tyyppistä työtä tekee, että sille pyrittäisiin myös saamaan sitten EU-rahoitusta ja tuomaan se niin kuin yhtenä tämmöisenä perusteena siihen EU-rahoituksen jakoon. Mitään varmaahan siitä ei ole, mutta yleensä mahdollisuudet on aina parempia, kun on useampi jäsenmaa jotakin esittämässä ja näin, että muuten sitten se kustannuspuoli, niin vaikea vielä sanoa, mutta varmasti on paljon sellaista, mitä niin kuin luonnon monimuotoisuuden kannalta on erityisen tärkeää ennallistaa ja voidaan tehdä ympäristöhallinnon rahoituksella esimerkiksi ja sitten katsoa myös kaikkia muita vaihtoehtoja avoimesti. Että tämä on semmoinen teema, joka toisaalta, jolla myös paljon niin kuin tukea tulee ja kiinnostuneita ja muita, että ehkä siihen voi löytyä jotain uusiakin keinoja. Joo, kiitos Päivi. Ja tästä tuli juuri kysymys, joka liittyy en sillä tavalla ihan suoraan ennallistamisasetukseen, mutta sen toimeenpanoon. Tämä Metso-ohjelma kiinnostaa, että saadaanko se vihdoin sinne Pohjois-Suomeen, niin sitä voitaisiin myös siellä käyttää keinona nyt sitten ennallistamissuunnitelman edistämiseen. Joo, mehän ollaan valmisteltu siis Metso-ohjelman jatkoa nyt tähän 2026-2040 ja kyllä siinä on tarkoitus laajentaa se koko Suomen kattavaksi ja eiköhän se pian saada ihan virallisestikin käyntiin sitten tämä Metson jatkokausi. Niin nyt näyttää hyvältä. Hyvä. Se on positiivista. Sitten mä ajattelin tähän viimeiseksi ottaa tämmöisen kommenttityyppisen kysymyksen, tai miten, onko tässä välttämättä kysymystä, joka tuli tuossa ehkä meidän teidän esitysten alkupuolella ja liittyy tähän, ja tämä on vähän aasinsiltaa myöskin tuohon seuraavaan keskusteluun noista vaikutuksista, mutta kun niin kun se, että kun puhutaan näistä kustannuksista ja teidänkin esityksissä vilahteli isoja tavoitteita ja haasteita ja muita, niin oliko teillä nyt esityksissä sit tarpeeksi tämmöistä selkeää ja innostunutta puheita ja numeroita luontohyödystä ja että olisiko niitä pitänyt ehkä vielä nostaa enemmän esille? Esimerkiksi vesien tilan parantaminen, mitä hyötyä siitä on, mitä hyötyä on siitä, että kaupungit on vihreämpiä, miten se vaikuttaa yritysten brändeihin ja niin edespäin. Tätä voisi ehkä mennä vaikka järjestyksessä, niin jos haluatte nostaa vielä omasta osastaan, niin jotain. Joo, vesien ja merenhoidon kohdalla lasketaan kyllä kustannuksia myöskin siitä, mitä hyötyjä kalastukselle, virkistyskäytölle, tonttimaan hinnalle. Tällä tavalla lasketaan sitä hyötypuolta. Ja ehkä siinä viimeisessä diassa niin toin esille puhtaat vedet, esteettinen ja virkistyskäyttö, kalastus ja se, että meidän teollisuus tarvitsee puhdasta vettä. Ja se hyöty lasketaan noissa vesien ja merenhoidon suunnitelmissa. Ja samalla tavalla ne hyödyt tulevat sitten tähän ennallistamisasetuksen toimeenpanoon. Hyvä. Kiitos. Joo. Mä voin ottaa tämän kommentin sillä lailla omaan piikkiin, niin että huomasin tuossa, että tässä valmistelussa ollaan aika syvällä ja aika paljon koko ajan mietitään kaikenlaisia haasteita ja ongelmia ja miten niitä ratkotaan, niin jää tavallaan kertomatta sitten tämä yleisempi hyöty, mitä tulee ja joka on myös aika vaikea ehkä niin kuin euroistaa niin sanotusti, että siihenkin tehdään työtä tällä hetkellä, mutta vielä ei valmiita ole. Mutta kyllähän ylipäänsä siis sillä, että luonnontilaa parannetaan, niin saavutetaan ihan merkittäviä hyötyjä, jotka vaikuttaa sekä ihan tähän meidän elinmahdollisuuksiin täällä ja hyvinvointiin, mutta myös siis taloudellisia hyötyjä.
että ne ehkä vaan jää tässä aina niin kuin mainitsematta tai kertomatta, kun on niin syvällä tuossa valmistelussa, mutta Saara nosti monia tuossa ja kun soista nyt on paljon puhuttu, niin voihan sitä todeta vaikka sitten kanalinnut ja riistamahdollisuudet, että näiden oletetaan myös kantojen paranevan ja sitä kautta myös sitten vaikka metsästysharrastuksen niin kuin jatkumisen paraneminen tai mahdollistaminen sitä kautta. Että kyllähän tässä niin kuin tosi monenlaisia hyötyjä on, että se on tosi tärkeää, että niitä myös nostetaan sitten esiin. Mikko, unohdin listasta ilmastohyödyt. Aivan. Näitä on. Voinut säästää muille ehkä sen Anteeksi. vielä. No niin, Erno, ole hyvä. Joo, metsäindikaattorien tilaa parantavia toimenpiteitä kannattaa kyllä niin kuin hyvin monistakin syistä johtuen tehdä. Ne parantaa metsien sopeutumiskykyä muuttuvaan ilmastoon, metsien kasvukykyä ja sitä kautta niin ajattelen, että pitkällä aikavälillä se turvaa myös metsäelinkeinotoimintaedellytyksiä täällä Suomessa. Ja sitten sellaisen yhden niin kuin tärkeän myönteisen asian noista metsäindikaattoreista unohdin mainita omassa puheenvuorossa, ja se liittyy näiden indikaattorien tilan seurantaan. Ja Suomihan on siinä mielessä suotuisassa asemassa, että meillä on seurantamenetelmät olemassa näiden metsäindikaattorien tilan kehityksen seuraamiseksi, ja valtakunnan metsien inventointi, joka on, voisi sanoa, suomalaisen metsäalan ja metsätutkimuksen yksi jalokivistä, niin sieltä pystytään tuottamaan näitä tietoja, ja sitten metsälintuindeksin osalta niin niitä tietoja saadaan sitten muista olemassa olevista lähteistä, eli siinä mielessä tilanne on hyvä. Hyvä. Sitten Samuli, ole hyvä. Mä nostaisin uudelleen arvioitavaksi, nyt kun tätä keskustelua on kuunnellut tämän metsäsanan moninaista käyttöä, niin käsitteen metsälähiö, jota on pidetty oikeastaan tällaisen kritiikin välineenä. Mutta tämä on nousemassa yhä merkittävämmäksi, että meillä on sitä luonnonmukaista ympäristöä sen asuinympäristön sisällä. Ei tarvitse olla täysin rakennettua vihreätä, vaan kaikki nämä vihreän elementit, mistä tässä on puhuttu, on luontevasti ollut tämän 50-60-luvun suunnitteludogmin mukaisten metsälähiöiden perusrunko. Ja vaikka niissä monissa se rakennuskanta on vähän mielenkiinnoton tai yksioikoista, niin niiden alueiden arvohan on noussut nimenomaan sen luonnonläheisyyden osalta. Ja niissä on senkin takia helpompaa esimerkiksi varautua ilmastonmuutokseen sopeutumiseen, tulevasien hallintaan. Sitten se vihreä ympäristö jäähdyttää sitä rakennusten ja pihojen aluetta. Tämä minusta niin tukee sellaista vähän uudelleen ajattelua siitä, että minkälaisia houkuttelevia ja elinvoimaisia elinympäristöjä meidän kannattaa rakentaa. Kyllä, joo. Ja sitten kaupunkivihreän terveyshyödyt, josta ehkä kuullaan vähän lisää kohta tuossa. Joo, sulla on vielä viimeinen sana. No kiitos. Siis kyllä yleisesti täytyy sanoa, että mä ajattelen, että tämä on sellainen teema, mikä yhdistää itse asiassa todella monien tahojen tavoitteita. Tämä siis yhdistää totta kai meidän omia kansallisia tavoitteita pitkällä aikavälillä, yritysten omia kestävyystavoitteita ja ihmisten toiveita esimerkiksi siitä, minkälainen lähiympäristö ja se Suomi on, missä me eletään. Ja se on se meidän strategia ihan globaalistikin tarkasteltuna, mihin meidän kannattaa nojautua ja mihin meidän kannattaa panostaa, koska kauhean montaa muuta vaihtoehtoa meillä ei strategisesti ole. Ja se on ihan selvää, että joillekin tahoille meidän täytyy niin kuin tosi voimakkaasti tunnistaa se oikeudenmukaisuuden tarve. Ja tällaisia rakennemuutoksia meillä on ollut muitakin. Se me otetaan vakavasti ja samalla se maali on meillä silmissä. No Erno, ole hyvä vielä. Meinasin just sanoa, että näin on hyvä päättää. Kiitos Mikko. Mä unohdin yhden tärkeän asian näistä hyödyistä, siis oikeastaan liittyen meidän kaikkiin teemaryhmiin, niin luonnontila on keskeinen huoltovarmuus- ja omavaraisuuskysymys myös. Ja niiden merkitystä ei voi missään tapauksessa tässä maailmantilanteessa niin enempää korostaa. Kyllä näin on. Tämä oli erittäin hyvä kommentti. Ehkä mä voisin vaan todeta, että kyllä sillä monimuotoisella luonnolla on oma itseisarvonsa ja sen säilymisellä myöskin. Ja sitä vartenhan tätä ennallistamissuunnitelmaa ja asetusta toimeenpannaan erityisesti. Mutta hei, nyt on aika kiittää kaikkia teitä esiintyjiä. Taas kerran kiitoksia tosi hyvistä esityksistä ja kaikki pysy loistavasti aikataulussa. Ja me ollaan ihan erinomaisesti myös aikataulussa. Meillä on vielä yksi keskustelu jäljellä ja siihen tulee sitten tutkijoita ja sen takia pyydän teitä poistumaan ja pidetään ihan pieni paussi, että saadaan tänne tutkijat sitten tilalle istumaan. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitos.
No niin, toivottavasti vielä jaksatte hetken aikaa kuunnella. Meillä on tosi mielenkiintoinen keskustelu vielä tässä parikymmentä minuuttia aikaa ja me puhutaan nyt nimenomaan tämän toimeenpanon vaikutuksista ja siihen liittyvistä asioista ja senpä takia meillä on täällä nyt 3 tutkijaa, jotka ovat tehneet selvityksiä eri näkökulmista siihen, miten tämä ennallistamisasetus ja tämä ennallistamissuunnitelma ja asetuksen toimeenpano vaikuttaa. Meillä on johtava tutkija Matleena Kniivilä Luonnonvarakeskuksesta. Täällä tervetuloa. Sitten on erikoistutkija Jyri Mustajoki Sykestä ja erikoistutkija Tytti Pasanen Terveyden ja hyvinvointilaitokselta. Koska meillä on aika lyhyt aika, niin ei käytetä sen enempää aikaa rupattelua, vaan mennään suoraan asiaan. Meillä on 3 tämmöistä vähän isompaa kysymystä etukäteen muotoiltuna teillä ja aloitetaan siitä, että voitte ensinnäkin vähän kertoa, että mikä se teidän oma aiheenne on, mistä näkökulmasta olette tähän nyt niin kuin nimenomaan tähän ennallistamissuunnitelmaan perehtyneet ja mitä vaikutuksia nimenomaan olette selvittäneet ja miten ne siitä näkökulmasta näette tämän luonnon monimuotoisuuden ja luonnontilan parantamisen merkittävimmät vaikutukset, mitkä on noussut sieltä teidän selvityksistä. Ja me voidaan tehdä silleen vaikka, että mennään samassa järjestyksessä kuin esittelin teidät, niin aloitetaan Matleenasta ensin. Ole hyvä. Kiitos. No, nämä selvitykset, missä mä olen ollut mukana, niin niissä on katsottu vaikutuksia metsäsektoriin erityisesti ja ennen kaikkea minkälaisia kustannuksia me tuosta ennallistamisesta mahdollisesti voisi seurata toimialalle ja sitten myöskin kansantaloudelle. Näissä ei katsottu hyötyjä, että nämä on sitten eri selvityksiä ja meillä katsottiin sitä, että miten esimerkiksi hakkuukertymä tai hakkuumahdollisuudet voi muuttua, miten se vaikuttaa metsäteollisuuden tuotantoon mahdollisesti ja sitten työpaikkakehitykseen. Tämän tyyppisiä asioita katsottiin ja oleellisia havaintoja oli, että sillä toteuttamistavalla nyt on aika paljon merkitystä, miten laajaa ennallistaminen on, toteutetaanko se suojelemalla vai jollain muulla keinolla ja missä päin maata näitä toimenpiteitä tehdään. Tämän tyyppisiä asioita nyt on ollut omalla pöydällä viime aikoina. Joo, ja minkä tyyppisiä näköisiä tuloksia sieltä nyt sitten on tullut? Jokainen voi tietysti perehtyä, kun teidän raporttia. No joo, kyllä. Joo. No, sanotaan niin, että me tehtiin nämä skenaariotarkasteluna ja sehän nyt tulokset riippuu sitten siitä, että mikä skenaario on ja miten tämä ennallistaminen käytännössä tehtäisiin. Mutta vaikutukset hakkuumahdollisuuksiin, ne voi olla hyvinkin isoja tai sitten ne voi olla pienempiä. Jos nyt ihan mottimääriä otan, niin muistaakseni, ja tämä tietysti riippuu myös vielä ajankohdasta, että puhutaanko vuodesta 2040 vai 2029 tai jotain vastaavaa. Muutamasta miljoonasta motista per vuosi, muistaakseni maksimiarvio oli 17 miljoonaa mottia per vuosi. Hakkuumahdollisuudet voisi vähentyä ja jos suhteuttaa tätä nyt sitten puun käyttöön, niin tuollainen esimerkiksi keskikokoinen sellutehdas käyttää vuodessa ehkä 5-6 miljoonaa mottia. Isot vähän enemmän, pienemmät laitokset vähän vähemmän puuta per vuosi. Ja työllisyysvaikutukset sitten voi olla tuhansia, mutta tässä pitää nyt sitten tietenkin huomioida, että me katsottiin nyt pelkästään vaikutuksia metsäsektoriin, että tokihan talous sitten sopeutuu ja ihmiset voi löytää työtä muualta. Hyvä, kiitos Matleena. Tuossa tuli vähän vastausta myöskin. Täällä oli kysymys siitä, että minkälaisia vaikutuksia tällä valmisteluversiolla olisi puun tuotantoon ja hakkuupotentiaaliin, niin niitä ratkaisujahan ei vielä ole tehty, mutta tämän teidän tarkastelun kauttahan niitä voi niin kuin peilata sitten, että riippuen minkälaisia vaihtoehtoja valitaan, niin sieltä löytyy niitä lukuja. Tämä on tietysti tärkeä selvitys. Mutta mennään sitten eteenpäin. Jyri, kerro sä omasta teillä. Tosiaan mun niin kun tausta on tämä niin kun SOVA-arviointi, eli niin sanottu suunnitelmien ja ohjelmien vaikutusten arviointi, joka on siis tämmöinen lakisääteinen arviointi, joka täytyy tehdä kaikille vähänkään suuremmille suunnitelmille.
jossa pitää arvioida näitä mahdollisia ympäristövaikutuksia. Ja tosiaan tässä niin kuin sovassa näillä ympäristövaikutuksilla ymmärretään laajemmalti vaikutuksia, eli siellä on esimerkiksi niin kuin terveyteen, elinoloihin, viihtyvyyteen liittyvät vaikutukset, ilmastoon liittyvät vaikutukset ja rakennettuun ympäristöön ja maisemaan ja myös luonnonvaroihin liittyvät vaikutukset. Ja kyllä mä näkisin näistä, toki siis niiden luontovaikutusten lisäksi, itse luontovaikutusten lisäksi. Ja nyt oikeastaan mä näkisin, että kyllä tässä, niin kun, tässä arvioinnissa on tullut esiin just se, että näiden luontovaikutusten lisäksi kyllä niin kuin suurella osalla näistä toimenpiteistä on myös näitä niin kuin muita vaikutuksia, joka tuli oikeastaan tässä jo edellisen keskustelun viimeisellä kierroksella tuli esiin, että kyllä mä nostaisin esiin nimenomaan nämä niin kuin välilliset vaikutukset ja nämä, niin kuin, että sieltä voi merkittäviä hyötyjä olla näillä toimenpiteillä. Ei vaan sen luonnon itseisarvon parantamisen kautta, vaan myös tämä niin kuin, etenkin vaikka kaupunkiluonnon osalta, niin ne on hyvin lähellä ihmistä siellä se luonto, jolloin nämä niin kuin viihtyvyys- ja elinolovaikutukset tulee. Ja tässä nostettiin myös tämä kokonaisturvallisuus, niin senkin ehkä nostaisin tässä esiin, että tosiaan nämä niin kuin välilliset vaikutukset on myös se merkittävä vaikutus näissä. Kyllä. Onko kuitenkin niin, että niitä välillisiä vaikutuksia on niin kuin vaikeampi selvittää? Tokihan joo, siis kun ajattelee, että jostain seuraa jotain ja jostain taas seuraa jotain, niin se, että mikä tämä niin kuin vaikutusketju on, niin joka vaiheessa epävarmuus lisääntyy koko ajan, jolloin toki se niin kuin meidänkin työhön, kun arvioidaan näitä välillisiä vaikutuksia, niin toki täytyy tietää ensin ne niin kuin suorat vaikutukset, joiden perusteella sitten välillisiä vaikutuksia, ja siihen liittyy epävarmuuksia. Kyllä. Hyvä. Kiitos Jyri. Ja sitten mennään Tytti-puoleen. Ja tuossa vähän mä viittasinkin jo näihin terveysvaikutuksiin, ja ne on ilmeisesti niin kuin nimenomaan sun alalla. Kyllä, eli me tuolla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ympäristöterveydessä selvitettiin näitä ennallistamistoimien terveys- ja hyvinvointivaikutuksia. Ja ne nyt keskittyy yllättäen tänne kaupunkeihin, eli kaupunkivihreään, siellä missä ihmiset asuukin ja missä ehkä se vihreän määrä nyt on semmoinen kriittisempi kuin maaseudulla. Ja siellä erityisesti latvuspeite nousi kyllä, että siitä on jo aika vahvaa näyttöä, että sen lisäämisellä on selviä terveyshyötyjä. Kaupunkivihreällä yleisesti tiedetään, että on erityisesti mielenterveyttä edistävä vaikutus. Se voidaan vähentää sydän- ja verisuonitauteja. Näistä on jo aika vahvaa näyttöä. Ja nyt tässä meidän katsauksessa esimerkiksi näkyy, että puiden istuttamisella voidaan vaikuttaa jopa kuolleisuuteen kaupunkitasolla. Eli puhutaan sille aika merkittävistä vaikutuksista siellä. Sitten taas toisaalta, mitä on myös tutkittu aika paljon, on erityyppisiä metsiä. Siellä, mikä näkyy, niin oli se, että erityisesti Suomessa tehdyssä tutkimuksessa löytyi tämmöinen, että vanhat metsät nimenomaan koetaan elvyttävimpinä. Siellä mieliala kohenee eniten ja elinvoimaisuus lisääntyy. Riippumatta siitä, onko ne tämmöisiä luonnontilaisia vai talousmetsiä. Eli se vanhojen metsien rooli ehkä siinä. Mutta sitten taas näistä semmoista pidempiaikaista terveysnäyttöä vastaavaa kuin mitä sieltä vaikka latvuspeitteistä löytyy, että on useamman vuoden seurantaa, niin semmoista tietoa meillä ei vielä ole. Mutta että näyttää siltä, että se vanhat metsät erityisesti edistää ainakin mielialaa. Joo, kiitos. Nämä on varmaan just sellaisia aiheita, joita ei ole ihan helppo tutkia ja silleen, että tulokset eivät heti tule, niin kuin, niitä ei ole silleen konkreettisesti esitettävissä. Että miten pystyykö sitten arvioimaan, niin kun tietysti aina kiinnostaa ne kustannukset ja muuta, että minkälaisia niin kustannushyötyjä tällaista esimerkiksi on sanotaan, että terveydenhuollon näkökulmasta muuta. Siitä voidaan jotain sanoa. Esimerkiksi 1,5 vuotta sitten tehtiin Sitran rahoituksella tämmöinen raportti, jossa katsottiin kaupunkivihreä yleisesti. Ja siinä havaittiin, että ihan suomalaistutkimuksien perustuen, että jos me lisätään 10% kaupunkivihreätä, niin tämän pelkästään masennuksen ja tyyppi 2-diabeteksen niin kuin ennaltaehkäisevä vaikutus olisi noin 140–290 miljoonaa joka vuosi. Ja tämä on vain näihin 2 sairauteen liittyen ja uusien tapauksien ehkäisyyn. Eli jotain arvioita me voidaan jo sanoa Suomestakin. Sitten tähän latvuspeitteeseen liittyen meillä on maailmalta tutkimusta, missä vaikka New Yorkin on paljon istutettu uusia puita ja siellä, en muista lukuja, mutta vaikutukset oli tosi merkittäviä, niillä oli laskettu myös taloushyötyjä. Ihan vastaavaa tämmöistä puuston lisäämiseen liittyvää tietoa meillä ei vielä Suomesta ole, mutta kyllä näkisin siellä paljonkin potentiaalia. Ja sitten tietysti on se, että miten näitä hyödynnetään just vaikka terveydenhuollossa, niin kuin sanoit, että meillä siinäkin olisi vielä niin kuin
paljon potentiaalia siinä, että vaikka sairaaloiden ympärillä olevia metsiä hyödynnettäisiin paremmin siellä hoitotyössä ja vaikka taukokäytännöissä sairaaloissa ja muuta. Että näissä on erityisen paljon potentiaalia kyllä näissä niin kuin säästövaikutuksissa. Joo, kiitos. Nämä on tosi mielenkiintoisia asioita ja sitten loppujen lopuksi aika isoista luvuista ja isoista kysymyksistä on tässäkin kyse, jotka ei heti ensimmäiseksi juolahda mieleen. Ja tätä mä vähän niin kuin johdattelin siihen suuntaan, kyselin sulta, kun nämä on just niitä sen tyyppisiä asioita, kun tämä toinen kysymys liittyy siihen, näitähän on nyt noussut jo tässä se, että mistä nyt Suomessa ollaan kovasti huolissaan siitä, että tulee paljon kustannuksia, vaikutuksia elinkeinoelämään ja niin edespäin. Niin sitten toisaalta meillä on toisella puolella näitä hyötyjä, mutta pystyttekö te niinku myöskin tai niinku viemään tämän ehkä ennen kaikkea sun Matleena suuntaan siitä, kun saat nimenomaan näitä kustannusvaikutuksia, että miten niitä pystyttäisiin minimoimaan nyt sitten tässä ennallistamissuunnitelman valmistelussa, mitä asioita pitää ottaa huomioon, että ne vaikutukset ei olisi niin isoja kuin on ehkä ajateltu. No tietysti se, että mihin ne kohdistuu loppujen lopuksi nämä ennallistamistoimet, niin sehän on se merkittävä asia. Miten laaja-alaisia ne on, missä määrin toteutetaan, mä puhun nyt nimenomaan metsistä, niin missä määrin toteutetaan suojelemalla ja missä määrin talouskäyttö on edelleen mahdollista, missä nämä sijaitsee alueellisesti ja sitten toteutetaanko vapaaehtoisin keinoin, jolloin voisi ajatella, että ne kustannukset yhteiskunnalle olisi pienemmät, jos hyödynnetään tätä vapaaehtoisuuden vaihtoehtoa ja ylipäätään vähentää ehkä tämmöistä konfliktia myöskin, että koska esimerkiksi metsänomistajilla on kyllä paljon halukkuutta varmasti lisätä suojelua ja luontohyötyjä metsissään, niin hyödyntää sitten sen tyyppisiä henkilöitä, joille tämä on niin kuin jo lähtökohtaisesti myönteinen asia. Aivan, eli käytetään niin kuin sitä, että kun sit on jo valmiiksi sitä suojelumyönteisyyttä ja ehkä myös sit alueita, jotka on halunnut muutenkin säästää, niin toisaalta sitten ne puut eivät ehkä olisi täysmittaisesti kuitenkaan siellä markkinoilla olleet, vaan että kyllä. Tuetaan sit niin kuin sitä puolta. Joo. Kyllä. Mites Jyri, sä näet tämän asian? Yksi pointtihan on se, että kun sanotaan, että on niitä hyötyjä, niin on eri tahot, jotka hyötyy kuin ne, jotka kärsii. Joo. Kyllä mä nimenomaan näin, eli usein se ihmisten huoli niistä kustannuksista tulee just sitä kautta, että miten tämä vaikuttaa hänen itseensä tai miten niin kuin omiin kustannuksiin. Ja kyllä mä näkisin, että tässä suhteessa nämä ohjauskeinot on niin kuin tärkeässä roolissa. Eli kun se ohjauskeinovalikoima niin kuin vaihtelee, niin sieltä niin kuin informaatio-ohjauksen opastuksesta ja sitten taloudelliseen ohjaukseen siellä on, toki siellä on niin kuin molempia suuntaisia, että voi olla tukia tai sitten maksuja ja sitten tämmöistä lainsäädännöllistä kehittämistä, että tosiaan se, että tavallaan, että selkeytetään se, että mitkä nämä ohjauskeinot on, jolla näihin toimenpiteisiin päästään, niin mä uskon, että sitä kautta myös tämä niin kuin ihmisten huoli osin hälvenee siitä, että mitkä ne on ne niin kuin vaikutukset heihin itseensä. Eli ohjauskeinot on tässä tietysti aika avainasemassa, mutta tietenkin mittakaavahan on iso ja eihän me siitä päästä, etteikö vaikutuksia olisi. Mutta sitten toisaalta tämähän on osa sitten maailman muutosta myöskin. Kyllä joo, ja myös niin kuin sekä kustannusten että hyötyjen osalta tämä, että kehen ne kohdistuu, niin ne on niin kuin eri ihmiset, jolloin tämä niin kuin ohjauskeinvalikoima pitäisi olla tämmöinen oikeudenmukainen kumminkin siinä suhteessa, että niitä saataisiin oikeudenmukaisesti kohdennettua eri tahoihin. Joo, kyllä näin on. Joo, aika juoksee aika nopeasti. Mä otan tämän viimeisen kysymyksen. Mä haluan teiltä kaikilta jotain palautetta meille valmistelijoille siitä, että mitä meidän nyt pitäisi tässä ottaa. Onko teillä jotain viestiä meille, mitä pitäisi vielä ottaa tässä huomioon? Ja pitää tietysti muistaa se, että suunnitelmahan on vasta alussa, ensimmäistä versiota tehdään ja 2050 on vielä kaukana, niin tässä on paljon mahdollisuuksia, mutta aloitetaan vaikka Tytti. Yes. No mä mietin kahta asiaa erityisesti. Toinen liittyy tähän, minkä ministeri Multalakin jo mainitsi siinä ensimmäisessä puheessaan tähän niin kuin kansalaisten tukeen. Eli tämä lähiluontoasia, joka on niin kuin terveyden kannalta se keskeisin,
niin sillähän on tosi vahva kansalaisten tuki. Tässä uusimmassa luontobarometrissa melkein 80% suomalaisista sanoo, että luonto on heille tärkeää, erittäin tärkeä, ja niistä niin kuin luontotyypeistä tärkein oli se lähiluonto. Eli niin kuin sillä, että se lähiluonto säilyy riittävällä tasolla, niin sillä on tosi vahva kansalaisten tuki, niin tämä on hyvä pitää mielessä. Ja toinen, mitä sitten haluaisin korostaa, on sitä niin kuin nimenomaan isojen vanhojen puiden rooli. Eli ne suurimmat terveyshyödyt tämän hetken tiedon mukaan tulee nimenomaan siitä, että meillä on sitä niin kuin isoa puustoa, meillä on sitä latvuspeitettä. Ja tällä hetkellähän se on jo kohtuuhyvällä tasolla, niin kuin me nähtiin tuolla aiemmissa esityksissä. Että ehkä tässä keskeisenä toisi se, niin kuin sen säilyttäminen, se, että miten me tehdään vaikka katuremontteja, piharemontteja, että säilytettäisiin sitä vanhaa puustoa siellä. Niin tämä olisi niin kuin tosi tärkeä toimi, millä olisi selkeä terveysvaikutusta. Ja se ei tietenkään ole vain se terveysvaikutus, mikä siellä on, että siellä on kaikki tämä ilmastonmuutoksen sopeutuminen, hulevedet, monimuotoisuuden tukeminen ehdottomasti ja luontosuhde ja esteettisyys ja kaikki, että siellä on aivan valtava määrä semmoisia hyötyjä, mitä ne puut meille tuo, niin jotenkin tätä mä haluaisin korostaa. Se on joo. Mä näen silmissäni sen 50-luvun lähiön tässä jotenkin silleen, sen käpylä, jossa minäkin olen syntynyt aikana esimerkiksi. Mutta joo, Madeleine, ole hyvä. Joo, no mä ehkä mainitsisin 2 asiaa. Ensinnäkin tämmöisen vaiheittaisuuden, että tässähän nyt ei varmaan ole tavoitekaan tehdä kaikkea valmiiksi kerralla, niin myös se helpottaa näiden kustannusten kanssa, kun ne tulee vähitellen. Ja se varmaan toivottavasti pidetään mielessä. Ja sitten tämmöinen keinojen moninaisuus olisi varmaan myöskin hyvä, jos talouskäyttöä metsissä pystytään tekemään edelleen, vaikka olisikin tärkeä alue, mutta siellä on mahdollista tehdä jonkun tyyppistä talouskäyttöä, niin sehän tietysti vähentää vaikutuksia. Tämän tyyppisiä asioita nyt tulee tässä äkkiseltään mieleen. Joo, se on, tuossa on erittäin tärkeät pointtia, mitä nyt tässä ollaan hakemassakin tässä ennallistamissuunnitelmassa. Näiden esimerkiksi laaja-alaisempien metsäisten luontotyyppien osalta hakea sellaisia mahdollisuuksia myös niin kuin tukea ja jossain tapauksessa myöskin ylläpitää niitä luontotyyppejä siellä metsätaloustoimin. Ja lehdot on siitä hyvä esimerkki, mihin nyt sit pyritään tosiaan niin kuin kunnianhimoisesti tulevaisuudessa vaikuttamaan. Ja samalla sitten kuitenkin se metsätalouskäyttö voisi jollain tasolla ainakin jatkuu siellä. Mut Jyri. Joo, ehkä tämä konkretian lisääminen voisi olla semmoinen, niin kuin, mikä ainakin niin kuin meidän näkökulmasta, kun me niitä vaikutuksia arvioidaan, niin vaikeahan niitä arvioida, jos ei tiedetä, mitkä ne varsinaiset toimenpiteet on. Että siellä on kumminkin aika paljon selvitystä ja sen tyyppistä vielä. Ja sitten myös se, että mitkä ne ohjauskeinot on, jolla päästään niihin toimenpiteisiin ja niihinkin erityyppisiin ohjauskeinoihin liittyy hyvin paljon erityyppisiä epävarmuuksia, että niin kuin joku informaatio-ohjaus, niin sitä ei nyt välttämättä tiedä, että kuinka hyvin niitä oppaita noudatetaan tai muuta ohjeistuksia, niin sen tyyppinen, että se konkretian lisääminen ehkä niihin toimenpiteisiin. Ja sitten toinen ehkä tämmöinen niin kokonaisvaltainen, että ne olisi sitten myös semmoisia, että niin kuin katsotaan asioita kokonaisuuksina, että vaikka jonkun maiseman kannalta, niin että jos yhdellä lohkolla säilytetään maisema ja toisella ei, niin sitten ja kolmannella taas säilytetään, niin se ei niin kuin sen kokonaisuuden kannalta ole välttämättä järkevää, että saataisiin myös ne ohjauskeinot semmoisiksi, että se tätä niin kuin yhtenäisyyttä palvelisi. Aivan, tämmöinen maisematason ja isompien kokonaisuuksien tarkastelu. Joo. Tuo oli hyvä pointti, jonka nostit, siitä konkretiaa kovasti kaivataan ja nytkään tänään ei välttämättä ihan hirveän yksityiskohtiin päästy vielä, minkälaisia toimia suunnitellaan, mutta siinä on päätöksentekijöillä on aina se ja meille valmistelijoille tietysti sama haaste sitten se, että odotetaan ensin, että halutaan tietää, mitkä ne vaikutukset on, jotta voidaan tehdä, halutaan tehdä tai pystytään tekemään päätöksiä siitä, että mitä toimia tehdään. Ja taas toistepäin, jotta voitaisiin arvioida vaikutuksia, niin pitäisi olla ensin ne toimet. Ja me tasapainoillaan nyt sitten vähän tässä näin just silleen, mutta että sitten me ollaan teetetty näitä selvityksiä, joista osa on tietysti vielä kesken, jossa pyritään sitten niinku kartoittaa sitä erilaisilla skenaarioilla ja vaihtoehdoilla ja toisaalta kaivamaan sitten niinku käyttämään sitä olemassa olevaa tietoa, että mitkä ne voisi olla ne vaikutukset ja peilaamaan sitä. Mutta nyt me ollaan käytetty, kuulkaa tämä aika tosi nopeasti. Kiitoksia teille. Tämä oli erinomaisen hyvä keskustelu ja vähän erilaista näkökulmaa tähän yhden suunnan tiedon syöttämiseen, jota tämä tilaisuus on enemmän ollut. Kiitoksia hei teille kaikille ja hyvää
kevään jatkoa kaikille. Ja saman tien myöskin sinne ruutujen ääreen. Tämä oli viimeinen osio tätä webinaaria ja niin kuin sanoin, niin tämä oli 3. järjestyksessä. Ehkä se 4. vielä tulee. Olisiko se sitten silloin, kun tämä on valmis, tämä ensimmäinen versio suunnitelmasta. Saa nähdä. Katsotaan. Odotellaan ja katsotaan, miten tässä käy, mutta kesälomien jälkeen ainakin ollaan paljon viisaampia. Mutta sitä ennen oikein hyvää kevään jatkoa kaikille. Kiitoksia.